Tervetuloa tähän koneyhteistyö- ja kustannustehokas energiaseminaariin. Meillä on täällä tosiaan paikalla puhumassa asiantuntijoita näistä aiheista. On Sedulta Hannu Ruokonen, Ville Ketomäki, Seamkilta Juha Tiainen ja sitten Perttu Heinänen Landmannin Agrolta. Ja tosiaan tämä hanke on nimeltään Akuutti Agrotekno, mikä järjestää tätä tilaisuutta. Ja meillä on täällä hyvä kavalkaadi tiedossa ja kiva, kun olette paikalla. Ja ensimmäisenä meille tulee puhumaan Hannu Ruokonen. Ole hyvä. Joo, hyvää päivää. Tosiaan Hannu Ruokonen nimi ja toimin tässä Sedulla maatalousalan opettajana ja on tässä Akuutti Agroteknossa hankkeessa mukana Ville Ketomäen ja yhtä lailla Juha Ketolakin ottanut osaa tähän hankkeeseen, tehnyt noita dioja meidän kanssa. Ja tässä nyt sitten on tämä energian säästö johtuen siitä, että lähinnä tuosta Ukrainan sodasta johtuen, niin kustannusten nousu on ollut aika kova maatiloilla ja se vaikuttaa maatilojen talouteen ja tietysti se vaikuttaa sitä kautta moneen muuhunkin asiaan, mutta jos yrittää saada jonkinlaista tulosta syntymään maataloustuotannosta, oli sitten kysymyksessä kotieläintuotanto tai kasvinviljely, niin pitää yrittää sitten löytää niitä säästötoimenpiteitä. Toisaalta sitten tuleva CAP-kausi ohjaa hyvin pitkälle myös ympäristöystävällisiin, mutta myös samalla energiataloudellisiin vaihtoehtoihin tässä peltoviljelyssä. Ja sillä tavalla ikään kuin näitä kalliita tuotantopanoksia voitaisiin hyödyntää sitten sinne, missä olisi sitten satovastettakin odotettavissa. Tietysti sitten investointi pitää olla aika harkittua sen takia, koska teknologia on myöskin aika kallista. Eli talous kusakkaa, niin sitten se rupeaa myös vaikuttamaan ihan yleiseen jaksamiseenkin. Ja pahimmassa tapauksessa tietysti joutaa tilaa ajamaan alas, jos ei tuotanto ole kovin kannattavaa. Ja olisi tärkeää, että jostain niitä säästötoimenpiteitä sitten pystyttäisiin löytämään. Ja kuten sanoin, niin tuotantopanokset ovat erittäin kalliita. Nyt tietysti sitten, kun ollaan hyvin pitkälle nojattu tuohon idästä tulleeseen fossiiliseen polttoaineeseen, niin sodan johdosta tietysti sitten nuo pakotteet ovat ohjanneet sitten käyttämään ja miettimään vähän erilaisia energiamuotoja. Mutta valitettavasti nyt vielä kuitenkin esimerkiksi lannoitteet on hyvin pitkälle tehty maakaasua hyödyntäen. Ja sitten kautta ainakin viime vuonna oli erittäin kalliit lannoitteet. Nyt ne on tietysti pikkasen ruvennut laskemaan, mutta siitä huolimatta tuotantopanoksia pitää käyttää kohdennetusti. Jotkut tekevät sillä tavalla, että käyttävät saman määrän rahaa kuin edellisenäkin vuonna siihen tuotantopanokseen, eli lannoitteisiin esimerkiksi, ja kohdistavat sitten ne viljelytoimet niille tuottavimmille lohkoille. Yhtä lailla sitten taas polttoainetta kuluu, eläimet tarvii rehua, ja teollisuus tarvitsee raaka-ainetta ja
polttoöljy on ollut kuitenkin se pääpolttoaine maatiloilla. Ja jos muutamankin prosentin keskimäärin vuodessa tai jopa 10% pystyisi alentamaan polttoainekustannuksia, niin sitä kautta sitten sinne viivan alle voisi jäädä enemmän tuloa. Täsmäviljely, älyteknologia hyödynnetään myös sitten näissä kohdennetuissa tuotantopanoisten käyttämisessä tuolla pellolla. Ja nykyteknologia myös hyödyntää hyvin pitkälle tätä tietokonepohjaista elektroniikkaa, joten tuo polttoaineen kulutustiedot saadaan hyvin pitkälle näkyviin traktoreissa ja koneissa. Ja kuitenkin sanotaan, että ratin ja penkin välillä on se suurin tekijä siinä, millä tavalla se polttoaine saataisiin pysymään sillä tavalla aisoissa se kulutus, että lasketaan sitten litraa per hehtaari tai litraa per tunti, että saataisiin tuotantokustannuksia vähän tiputettua. Ehkä tämmöisessä tilanteessa kannattaisi nuo polttoaineiden kulutukset asettaa kriittiseen tarkasteluun ja tosiaan asenne muuttaa siihen suuntaan, että ei välttämättä aina ajeta niin sanotusti lappu tiskissä, vaan hyödynnetään esimerkiksi niitä traktorin vääntöalueita, jolloin tietysti polttoaineen kulutuskin pienenee. Ja toisaalta sitten hyödynnetään täsmäviljelyä ja agroteknologiaa. Tässä 3 vuotta sitten on Luke tutkinut energiakulutusta puutarha- ja maataloudessa, niin kyllä se energiansäästö tuolta polttoaineiden puolelta kannattaisi aloittaa, koska varsinkin tuohon moottoripolttoöljy kuluu eniten energiaa. Peruslähtökohtana on tietysti se, että otetaan kriittiseen tarkasteluun ajotapa, mikä ikään kuin käsittää ihan työkoneiden säädöt, ajolinjat, koneketjut, koneiden mitoitus ja työmenetelmät, mikä tietysti sitten pitää sisällään nämä ihan periaatteessa päivittäisiinkin tarkastuksiin liittyvät ajolähtötarkastukset, sun muut moottorihuollot, ilman paineet. Ja ennen kaikkea se taloudellinen ajotapa. Ilman paineet, jos ajetaan enemmän siirtoajoa maantiellä, Motiva on tehnyt semmoisen hyvän esitteen, traktorin taloudellinen ajotapa, ja siitä on käyttänyt liitteenä tätä, että maantieajossa 1,5-2 paaria rengaspaineita. Ja sitten kun mennään pellolle, tiputetaan se sitten yhteenkin paariin. Ja sitten jos meillä käytetään vielä niitä paripyöriä, niin voi ihan tiputtaa alle yhteen baariin. Sitten koneviesti testasi kevyempiä työmenetelmiä ja niiden vaikutuksia traktorin polttoaineen kulutukseen. Ja jos nyt ajatellaan, että kevyt työmenetelmä voisi olla sitten tuo kultivaattori suhteessa sitten kyntö. Ja
tietysti jos halutaan varmistaa tiettyjä asioita eikä haluta lähteä kokeilemaan uusia menetelmiä, niin voi olla parempi sitten toi kyntölinja. Esimerkiksi jos sadon laatu on vaarana kärsiä, rikkakasvit lisääntyä tai muut asiat. Kun taas sitten, jos lähdetään kriittiseen tarkasteluun ajattelemaan, että meidän pitäisi saada polttoainetta kulutettua vähemmän, niin sitten käytettäisiin kevyempiä menetelmiä, kultivaattori, lautasmuokkaus, lautasäestys, suorakylvö. No niin, tässä oli nyt kuitenkin tämä kultivaattoritoiminta, niin työsyvyys, eli koneiden säätö ja sitten sitä kautta ja sitten toi ajonopeus vaikuttaa jonkin verran polttoaineen kulutukseen. Siinä nyt on mitattu 25 senttimetrin syvyystä kultivointia, eli kehäkyntösyvyys, ja ajettu 8 kilometriä tunnissa. Ja toi känväylällä mitattu kulutus on varmaan sitten tarkka. Ja toinen vaihtoehto, tuo pakoputkista mitattu kulutus, niin se on siinä 10 litran hujakoilla per hehtaari. Ja sama syvyys, jonka jälkeen sitten nopeutta lisätty. Tuo 8 kilometriä tunnissakin on jo kova vauhti, mutta sitten kun ajetaan täydellä nopeudella, niin olisiko siinä hiuskarva lisääntynyt toi kulutus, mutta tietysti sitten se nopeus kompensoi tietysti sitten sitä työsaavutusta. Ja sitten taas välillä tietysti on hyvä harrastaa niin sanottua syväkuohkeutusta, ettei tule jankkoja sun muita, niin ja täydellä nopeudella niin ihan huomattava polttoaineen kulutuksen lisäys per hehtaari. Mennään jo reiluun 12 litraa hehtaarissa. Ja en jos nyt kertoo sillä polttoaineen litrahinnalla, niin kyllähän siinä seteleitä kuluu, kun ruvetaan syksyllä perusmuokkaamaan noita peltoja. Eli siinäkin sitten voisi säästää. Toi, niin kuin sanoinkin, tuo ajonopeuden suurentaminen kompensoi polttoaineen kulutuksen nousua. Työsyvyyden madaltaminen 5 senttiä vaikutti 2,8 litraa hehtaarilta polttoaineen kulutukseen. Äsken puhuttiin tuosta rengaspaineesta. Joku saattoi ajatella, että no eipä tuolla nyt paljon vaikutusta ole, mutta jos 2 baaria takana, edessä 1,6 baaria, anteeksi, tiputettu 2 baarista takanta 1,2 baariin ja edessä 1,6 baarista 1 baariin, vaikutus oli 4,2 litraa hehtaarilla. Ja sitten meillä on erilaisia lisävarusteita, niin esiaura 10 senttistä 5 senttiä 2 litraa hehtaarille ja viilun leveys 20 tuumaan 2,4 litraa hehtaarille. Kultivointisyvyys 30 sentistä 25 senttiin, eli 5 senttiä vaikutti 1,5 litraa hehtaarille. Tässä nyt taisi mennä vähän kyntöä ja kultivointia sekaisin, mutta otetaan nyt sitten tämä kyntäminen. Säädöt vaikuttaa. Eli jo toi esiaura, mikä ottaa siellä jonkin siivun siitä
maasta ja ikään kuin aiheuttaa myös vetovastusta, mutta kun se on oikein säädetty 18 litraa hehtaarille. Kuten huomaatte, niin kun siirrettiin kyntämiseen, niin polttoaineen kulutus per hehtaari lisääntyi. Mutta kuten sanoin, että jos me pitää jotkut tietyt esimerkiksi laatukriteerit täyttää tulevassa sadossa tai ollaan epävarmoja maalajin suhteen saamaan kevennetyllä muokkauksella parempia satoja per hehtaari, niin kyllä se kyntäminenkin on ihan huolettava. Ja tosi hyvin paljon varmaan riippuu tilan maalajeista, onko ne kyntämiseen sopivat. Ja tietysti yksi rajoittava tekijä on myös aika. Nykyään tietysti toi niin sanottu 100 hehtaarin yksinäisyys hyvin yleistä ja jostain pitää sitten yrittää ottaa sitä ylimääräistä aikaa ja voi olla, että siirrytään sitten senkin takia kevyempiin muokkaustapoihin. Ehkä hieman sadon määrän kustannuksellakin, mutta sitten taas, että mikä se on se optimaalinen hyöty siinä. Jos myös sitten taas ei tarvitse nesteen auton käydä niin useasti siinä varmarisäiliöllä, niin voisiko se säästö tulla osittain myös siitä. Ja tuo rengaspaine vaikuttaa aika paljonkin itse asiassa, että voitaisiin päästä sitten jo alle tuon 18 litraa hehtaari. Vetopiste, tietysti miten se tukipyörä säädetään ja muuta, niin silläkin on vaikutusta. Ja jos laitetaan kyntöviilun leveys tarpeeksi leveälle, jolloin saadaan sitten muutama tuuma per aura tehokkaampi työsaavutus per hehtaari, niin sekin vaikuttaa tuohon kulutukseen. Ja jos meillä ei ole säädetty auroja ensinkään, niin mennään tuonne reiluun 20 litraa per hehtaari, eli kyllä sitä tälläkin perusmuokkausmenetelmällä niin saadaan aikamoisia säätöjä, jos säästöjä, jos tuota säädetään toi työkone ja traktori oikein. Eli kannattaa ennen kyntökauden alkuakin niin muutama tunti uhrata säädöille, koska sekin tietää niin sanotusti setelirahaa sitten siellä, kun ruvetaan tekemään sitä veroilmoitusta, jos ajatellaan niinkin pitkälle. Pitäisi vaan yrittää saada niitä kuluja leikattua. Harvemmin sitä tietysti ajattelee, kun auraa säätää, että niin siitä voi loppupeleissä olla hyötyä sitten siellä veroilmoituksen teossa, mutta näin se vaan on, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Sitten traktorin polttoaineen säästöä tapahtuu myös siinä, että maltetaan mielemme, emmekä mene tallomaan liian aikaisin ja märkää peltoa ja toisaalta, että pystytään sitten minimoimaan maanmuokkaus. Ajetaan siellä vaan tarpeen mukaan ja tehdään se niin sanottu tarpeellinen maanmuokkaus. Se voi olla, että meillä on esimerkiksi niin hyvä se kyntöjälki, että riittää hyvällä äkeellä ja hyvin säädettyllä äkeellä kerta liipasu, jos meillä on vähän kevyemmät maat. Ja meillä on sitten pelto kylvökunnossa. Varsinkin, jos meillä on eloperäisiä maita, niin
Voi olla hyvinkin mahdollista, että kertaa jo riittää jossain suolla. Sen sijaan sitten, jos meillä on taas savimaita, tämä kuvaa enemmän sitä savimaan tilannetta, minkälainen se huokosrakenne pitäisi olla. Eli puolet pitäisi olla sitä huokosta, jos on sitä ilmaa ja vettä, ja sitten siellä pitäisi olla toinen puoli myös sitten noita muruusia. Mutta sitä kautta se maan rakenne pysyy hyvänä ja me optimoidaan myös se polttoaineen säästö. Onkohan sitäkään kukaan miettinyt niin pitkälle, että se vaikuttaa tuon polttoaineen säästöön, mutta vaikuttaa se ainakin siihen saatavaan satoon. Jos me monta kertaa ajetaan savimaa märkänä tiiviiksi, niin kyllä se sato siitä tippuu ja myös sitten laatu kärsii. Millä tavalla se muokkausmenetelmä sitten valitaan? Se on vähän tilakohtaista, maalajikohtaista. Paljon meillä on käytettävissä aikaa tietyn pinta-alan muokkaukseen ja minkälaiset koneketjut ja paljon meillä on työvoimaa käytettävissä. Mutta jos ajatellaan maan kannalta ja muuta, niin pienempää vetovastusta, niin sehän tarkoittaa samalla myös sitä, että ei joudu moottori niin tiukille ja pystytään ajamaan pienemmillä kierrosluvuilla. Mutta myöskin se, että saadaan sitten sitä työtehoa parannettua, mutta sitten toi satotaso. Eli se myös ratkaisee hyvin pitkälle. Että pääsääntöisesti varmaan pitäisi jollain tavalla se pinta rikkova, että esimerkiksi keväällä pääsee tuo aurinko lämmittää sitä mustaa mullosta ja se kuivaa äkkiä verrattuna siihen, että se on sängellä, jolloin se aika hitaasti kuivaa, mutta sitten suora kylväkin on yksi vaihtoehto. Ja jos miettii sitä, että mitä työvaiheita siitä jää pois, niin siinäkin voi olla ihan merkittävä polttoaineen säästö. Jos mennään tosiaan se energiasäästö edellä näihin maanmuokkausmenetelmiin, niin jos ollaan erikoiskasvinviljelijöitä, siemenviljelijöitä ja meillä on esimerkiksi ja meillä on sitten tietyt vaateet laadunkin suhteen, niin voi olla, että käytetään sitten hieman enemmän polttoainetta vieviä työmenetelmiä. Ja pystytään sitten vaikka sillä tuotteen hinnalla kompensoimaan se lisääntynyt polttoaineen kulutus. Ja varmistetaan hyvä satotaso. Kannattavuuteen tosiaan vaikuttaa myös sitten se satotaso, että vaikka meillä olisi minkälaiset vehkeet, mutta jos ei myös saada 1 000 euroa hehtaarilta ohraa, niin tappiolle menee. Paitsi on se polttoaineen säästö, jos ajatellaan taloudelliselta kannalta, merkittävä on myös se ajan säästö. Ja kaupan päälle tulee se maan rakenteen säilyminen hyvänä ja kuohkeana. Nyt jos ajatellaan tätä uutta CAP-kauttakin, niin aika paljon siellä on niitä vaihtoehtoja, mitä voidaan tilaa tai lohkokohtaisesti valita, niin hyvin pitkälle pureutuu tähän maan kasvipeitteisyyteen. Ja tietysti siinä ajatellaan hiilen sitomista tuonne kasvustoon.
Ja sitäkin kautta, jos valitaan niitä toimenpiteitä, siinä on esimerkiksi 33% kasvupeitteisyyttä, niin meillähän sitten ainakin syksyllä jää se perusmuokkaustoimenpide pois siitä, mutta että se on sitten keväällä edessä, mutta mitä vaihtoehtoja siihen sitten on mahdollista miettiä, niin se on joka tilan vähän mietittävä. No, jos me nyt ollaan tehty polttoaineen säästön kannalta tarpeelliset korjaustoimenpiteet, niin ja meillä on kalusto sellaisessa tilassa, että pitäisi tehdä jonkinlaisia investointeja, niin silloin kannattaa ehkä myöskin ajatella täsmäviljelyä. Mitä se tarkoittaa? Tuotantopanosten, lähinnä lannoitteiden, kasvinsuojeluaineiden tarkempi käyttö, oikea määrä oikeaan kohtaan ja työaika säästyy, saadaan satoa laadukasta ja sitä kautta myös sitten toi kalliit lannoitteet ja kasvinsuojeluaineet, niiden käyttö tehostuu sillä tavalla, että niitä käytetään sitten niihin paikkoihin, missä sitä satovastetta on. Ja sitä säästöä tulee sitä kautta ja sitten tietysti siinäkin toi polttoaine puoli antaa myös oman säästönsä. Tietysti sitten voidaan myös ajatella tässä polttoainepuolessa, niin jos ei tankatakaan sitä, en sano tepoilija, sanon nyt vaikka nesteen polttoainetta, niin toinen vaihtoehto sitten sitä gaasumia tai sitten jos meillä on vaikka oma tuotanto, esimerkiksi navetan kyljessä omat metaanin tankkausasemat. Hyppäsin tuossa. Ja nyt sitten jatketaan tätä täsmäviljelyä. Eli täsmäviljely voidaan sitten hyödyntää kaikissa peltoviljelyn työvaiheissa. Ja ikään kuin jos kasvintuotannon tunneilla on opetettu, että saa sellainen positiivinen viljelykierre, kun toimitaan sillä tavalla, että se, kun sanoin, että tuo maa säilyy kuohkeana hyväkuntoisena ravinteikkaana, niin se myös johtaa kyllä toisaalta tuotantopanosten säästöönkin. Ja puhutaan IP-viljelystä, IPM:stä, integroidusta viljelystä, tarkennettu lannoitus, täsmäviljely. Tässä on myös tällainen niin sanottu positiivinen vaikutus tähän viljelyyn. Eli säästetään polttoainetta, kun minimoidaan muokkaukset. Säästetään polttoainetta, kun minimoidaan tuo torjunta-aineiden käyttö ainoastaan tarpeen mukaan. Ja säästetään polttoainetta, kun ylläpidetään maan rakennetta. Eli hyvä rakenne ja kestävät murut ja siellä pystyy sitten tosiaan olemaan sitä ilmaa ja vettäkin siellä välissä. Ja siinäkin säästetään polttoainetta, kun ei ajeta turhaa siellä eikä tiivistetä. Tiivistymisriskit alenee. Eli toisin sanoen kevennetty muokkaus, jopa suora kylvy. Säästetään polttoainetta.
Lisäksi tuotantopanosten säästö, kun me pystytään tässä täsmäviljelyssä hyödyntämään edellisten kasvukausien viljelytietoja sekä myöskin sitten käyttämään noita reaaliaikaisia tietoja viljelytoimissa, on määränsäätöautomatiikkaa, lohkoautomatiikkaa työkoneisiin ja sitten missä myös säästetään polttoainetta, niin on tuo ajo-opastimet tai jopa automaattiohjaus traktorissa. No, automaattiohjaus vähentää päällekkäisajoa, mutta tosin sitten signaali maksaa. Eli satelliitin kautta kulkee ne signaalit ja saadaan sitä tarkkuutta sen mukaan. Sitten tuo ajo-opastin, ne on yksinkertaisia ratkaisuja ja siinäkin vaikuttaa se signaalitarkkuus. Paljon kun tulee päällekkäisajoa ja limitystä. Hyvä jos tietysti jättää rakojakaan, mutta sitä kautta tuotantopanokset säästyvät. Ja niitä pystyy sitten ihan jälkiasenteisenakin asentamaan. Tosin työs myös automaattiohjausta, mutta yleensä tulee sitten tehdas asennuksena. Sitten jos meillä on se teknologia uusimisvaiheessa, niin panostetaan täsmäviljelyyn, jos vaan mahdollista. Eli määränsääntöautomatiikka esimerkiksi kylvökoneessa tai sitten lohkoautomatiikka, esimerkiksi kasvinsuojeluruiskussa. Ja itse asiassa näillä se paras hyöty saadaankin, koska me säästetään sitten sen polttoaineen lisäksi myös näitä kasvinsuojeluaineita tai lannoitteita. Ja silti voidaan saada samaa satoa, ellei jopa parempi sato, kun olisi laitettu joka kohtaa saman verran lannoitetta tai kasvinsuojeluainetta. Ja nyt tuossa CAP-tukikaudella niin myös sitten esimerkiksi lohkoautomatiikka oli ainakin yhdessä vaiheessa yksi vaihtoehto noissa lisätoimenpiteissä. En muista olenko enää, mutta ainakin niissä ehdotuksissa. Ja siinä tietysti ajatellaan, että ympäristö näkökulmaakin, että ei välttämättä sitten esimerkiksi kasvinsuojeluruiskulla tule sitä päällekkäisajoa. Ja nyt jos otetaan noi kustannukset kriittiseen tarkasteluun ja millä tavalla sitten teknologia hyödyntää tätä traktorin polttoaineen säästöä, niin nykyteknologia hyödyntää matalakierroskoneita, jolloin paras vääntöalue on siellä 1300-1400 kierroksessa per minuutti ja polttoaineen kulutus tippuu huomattavasti. Ja tämähän nyt on ollut tämä Eco Power -malli sitten näissä kotimaisissakin traktoreissa ja hyvin pitkään. Ja esimerkiksi justiin toi ekotilaani näissä maanmuokkaushommissa menisi erittäin hyvin. Eli ei tarvitsisi välttämättä nostaa niitä kierroksia sinne reiluun 2000 kierrokseen per minuutti, vaan mennään sitten ihan alle 2000 kierroksen per minuutti nopeudella ja säästöjä tapahtuu. Mutta sitten jos tarvitaan suuriin nopeuksiin tai sitten paljon hydrauliikkatuottoa tai rastöihin, niin sitten painetaan sitä poweria ja hetkellisesti saadaan kulutusta vähän suuremmaksi. Ja tietysti sitten on myös toi E-voiman ulosotto, eli sitäkin kannattaa hyödyntää. Eli
Se 540 kierrosta minuutissa tulee sitten paljon pienemmillä traktorikierrosluvuilla sinne voimaulosottoakselle, jolloin sitäkin kautta sitten polttoainetta säästyy semmoisissa töissä, missä sitä voimaulosottoa tarvitaan paljon. Ja kotimaisella merkilläkin, jos ajatellaan noita vähän 70-luvun koneita, niin se on ollut se tehokäyrä verrannollinen tuohon kaasujalan asentoon. Mutta sitten kun teknologia on kehittynyt, niin vääntöalueella, eli alhaisella kierrosnopeuksella saadaan hyvät tehonlisät. Nyt jos lähdetään harrastamaan vaikka tässä kuukauden päästä tuota maataloutta tuonne pellolle, niin kannattaa muistaa nuo rengat, paineet. Ja sitten päivittäiset huollot. Eli ihan jo toi traktorin ilmanpaineen, tai siis toi traktorin ilmansuodattimen puhdistus, moottorin ilmansuodattimen puhdistus, niin sekin auttaa tosi paljon tuohon polttoaineen kulutukseen sillä tavalla, että se palaa paljon puhtaammin ja tehokkaammin se polttoaine, kun se saa myös sitä ilmaa, eikä se ahdista se suodatin, että ei kannata kotona kokeilla, mutta sitä voisi verrata, jos itse laittaa muovipussin päähän, niin ei saa oikein henkiä, niin traktorilla on vähän sama juttu, jos ilmansuodatin on tukkeessa, niin moottori ei saa henkeä. Tietysti polttoainesuodattimet, järjestelmäpuhtaus ja suodattimien vaihto, moottoriöljyn vaihto, kuuluu myös siihen kategoriaan, jossa energiaa säästyy polttoaineen puolelta. Tuossa mun iso liuta noita lähteitä ja minulla jatkuu vielä muutaman dian verran. Äsken otettiinkin tämä dia, otetaan uudestaan, niin vaihtoehtoiset polttoaineet on myöskin hyvin varteenotettava vaihtoehto näinä kalliina polttoöljyn hintoina, hinnan aikoina. Ja metaani, oli se sitten biometaania tai maakaasua, niin voi olla myös yksi vaihtoehto. No nyt jos ajatellaan sitä metaanin hyödyntämistä moottoripolttoaineena, niin voidaan puhua niin sanotusta konvertoinnista, eli jätetään se polttoöljyjärjestelmä sinne traktoriin, mutta käytetään kuitenkin myös biokaasua polttoaineena sen polttoöljyn rinnalla. Eli sekä dieselillä että kaasulla. Sitten meillä on sitten tämä dual fuel-järjestelmä, missä hyödynnetään kaasun ja dieselin seosta. Eli polttoainesuuttimilta syötetään dieselin sekaan haluttu määrä metaania. Ja sytytys tapahtuu siellä palotilassa, ettei tarvitse erikseen erillistä sytytystä. Että jos meillä on ihan tyhjäkäyntiä, se käy hyvin pitkälle sitten polttoaineena, mutta heti kun moottorikuormitus lisääntyy, niin kaasupohjassa, niin dieselin osuus on enää noin 20%. Tietysti, jos me pitää nyt tämän CAP-kauden aikana näitä päästöjä vähentää, niin tässä järjestelmässä pikkasen myös sitten metaania menee sinne pakoputkeen ja pääsee sitten palamattomana ulos, mutta on kuitenkin katsottu, että kun nämä pitää tyyppi hyväksyä, niin nämä koneet, niin suurempi hyöty on kuitenkin siinä kaasussa, mikä siellä koneessa palaa, eli ei ole sitten sen puoleen ruvettu kieltämään ainakaan
kaasun käyttö polttomoottorissa. Se, että kun ruvetaan asentamaan sitten kaasujärjestelmää, traktorin ei ole mikään halpa toimenpide, niin pitää sitten aina miettiä, että mihin traktori se laitetaan. Ja nopeammin se investointi kuolettaa itsensä takaisin siinä koneessa, mistä tulee niitä tunteja kaikista eniten. Ensinnäkin tuo järjestelmän asentaminen on luvanvaraista ihan sen puoleen, että herkästi räjähtävä kaasu ja myöskin sitten ajuton ja mauton, eli voi periaatteessa tainnuttaa. Vanhan polttoainejärjestelmän rinnalle kaasujärjestelmä tarvii kaasusäiliön, kaasusekoittimen, kaasuputkitukset ja ohjainyksiköt. On sitten näitä ihan erikoistuneita firmoja sitä varten, mitkä tätä hommaa tekevät. Se, että minkälainen järjestelmä meillä sitten on, pystytäänkö me kotitilalla tankkaamaan vai käytämmekö sitten asemia. Niitä kaasuasemia ei tietysti ihan kovin tiheässä vielä ole, joten kannattaa miettiä sitten sitäkin puolta, että onko se järkevää. Sitten kun näitä asennuksia tehdään, niin nuo kaasusäiliön sijoittelut on yksi asia, mikä pitää ottaa huomioon. Että, ja lisäksi, jos tapahtuu jotain vuotoja, niin siellä pitää olla sitten järjestelmät, mitkä katkaisee venttiilit, sulkee venttiilit sun muuta. Ja hyvin pitkälle sitten ollaan keulalle asennettu säiliöitä. Etunostolaitteeseen sitä ei saa laittaa, niin kuin esimerkiksi ulkomailla saa laittaa. Mutta sitten taas metaani on ilmaa kevyempää. Ja millä tavalla sitten se on etupainona, jos se on köykäinen etupaino, niin sitten sekin on toisaalta ongelma, kun se ei paljon paina. Ja sitten taas toisaalta niin etukuormain käyttö on aika hankalaa, kun se on sinne keulalla se säiliö. Jos nyt ajatellaan, että meillä olisi sitten navetta, missä olisi biokaasulaitos kyljessä ja voitaisiin ikään kuin niitä apevaunuja sun muita pyörittää sitten biokaasukäyttöisellä traktorilla. Silloin ainakaan tuo tankkausasema ei olisi ongelma. Ja näillä dieselin hinnoilla niin biokaasulaitteiston asennuttaminen niin tulee sitten aika nopeasti takaisin. Ja voisin veikata, ettei tuo polttoöljyn hinta ainakaan hirveästi laske. Ja ympäristöystävällisyys, jos sieltä nyt pikkasen pääsee metaaniakin tulemaan pakoputkesta, mutta kuitenkin vähennetään tuota fossiilisen polttoaineen käyttöä. Huoltovarmuus, ei hirveästi liikkuvia osia. Kiitoksia Hannu hyvästä esityksestä. Sitten seuraavana meillä olisi vuorossa settiä koneyhteistyöstä, sen merkityksestä kustannusten hallinnassa ja tämmöisiä kaikenlaisia yhteistyökuvioita. Ja siitä meille tulee kertomaan Ville Ketomäki ja tämä pois. Joo, ole hyvä. Kiitoksia. Eli tosiaan, minä olen Ketomäen Ville, toimin täällä Seinäjoen koulutuskuntayhtymä Sedulla maatalousteknologian opettajana. Ja tässä minulla on ollut tosiaan tekijänä apuna myös Juha Ketola, eli
yhdessä tehtyyn materiaaliin perustuu sitten tämä esitys mielessä käydä läpi. Ja tosiaan niin koneyhteistyöstä, kun lähdetään liikkeelle, niin jos nyt lähdetään sellaisesta tosiasiasta liikkeelle, eli kaikkien näiden Luonnonvarakeskuksen tilastojen mukaan trendinomaisesti, niin maataloudessa yrityskoko jatkaa kasvamistansa. Eli se keskimääräinen peltopintala kasvaa ja eläinmäärä yhtä tilaa kohti kasvaa. Ja totta kai se silloin johtaa siihen, että ne panokset siellä tuotannossa myös kasvaa. Puhutaan sitten siihen tuotantoon sijoitusta pääomasta, siihen tarvittavasta työvoiman määrästä ja ihan siirrettävistä massoista. Eli pellolta pitää siirtää suurempia rehumassamääriä tilalle, pitää lantoja siirtää, siemeniä, lannoitteita, tämän tyyppisesti. No, sellainen asia valitettavasti, mikä on niin kuin ikävä meillä, on, että siihen kelloon ei tule yhtäkään tuntia, ei yhtäkään minuuttia aikaa. Sitä ei voi laajentaa, valitettavasti. Näin ollen yrittäjällä tai yrittäjäperheellä on edelleen olemassa sama aikamäärä siellä kellotaulussa kuin sillä pienviljelijällä, joka pienempää tilaa pyörittää. Mutta vastuut on suuremmat joka tapauksessa. No, kuitenkin sitä työtä pitää tehdä enemmän kuin laajennettu. Niin mahdollista on tietysti repiä itsestänsä enemmän, perheestä enemmän, mutta se ei ole pidempää kestävää. Eli kyllä se tuotannon suunnittelu pitää lähteä tietysti siitä, että se oma hyvinvointi ja perheen hyvinvointi tuo siinä huomioiduksi. Te olette kuitenkin yrittäjinä tilan tärkein resurssi. Jos te kaadutta, kaatuu koko tila. Se pitää muistaa. Ei siis uhrata tälle liiketoiminnalle, ei itseä eikä perhettä. Ja kuitenkin kun otetaan nyt vielä huomioon sitten se, että mikään näissä ennusteissa, mitä nyt on seurattu, niin näytä siltä, että tämä tilan koon kasvainen pysähtyisi. Eikä tilat tuo jatkamaan edelleen kasvuansa. Niin koko ajan tuo aina rajoittavammaksi tekiksi myös se, että siellä investoinnit on kalliita ja työvoiman saatavuus heikkenee. Eli meillähän on tosiaan tämä väestöpyramidi kohtaisen haastava tässä Suomen maassa. Eli suuret ikäluokat alkaa vähitellen siirtyä sinne eläkkeelle, ansaitulle sellaiselle ja nuoremmat ikäluokat on pienempiä koko ajan. Ja yhteiskunta tarjoaa paljon muitakin elinkeinon ja palkan saamistapoja kuin vaikka maataloustyö. Eikä se työvoiman saatavuus tuo haasteeksi. Ja varsinkin osaavan työvoiman saaminen. No, ei tämä asia kuitenkaan nyt aivan niin huonosti täällä maataloudessa ole. Eli yksi tällainen tekijä, millä voidaan tosiaan tätä asiaa helpottaa, on yhteistyö. Tilojen välillä tehtävä yhteistyö. Sitten voidaan tehdä jopa verkostoitumista, jolloin tehdään eri asteisia yhteistyömuotoja erilaisten kumppaneiden kanssa, jolloin se yhteistyön tapa siellä vaihtelee hyvinkin paljolti, mutta sillä saa vaan helpotettua niitä vaatimuksia, mitkä siellä tuotannon taustalla on. Eli sanoisin, että voitaan tässä vaiheessa itseltämme kysyä, kun tarkastellaan sitä maatilayritystä siinä, että kuinka itse on hyödyntänyt tässä vaiheessa sitä yhteistyötä. Onko siinä vähealueella kumppaneita, jonka kanssa voi harjoittaa yhteistyötä,
miettiä, pohtia. Ja jos sitä on sitä yhteistyötä jo tehdään, niin voidaanko sitä vielä kehittää pidemmällä? Hakia uusia lisäkumppaneita siihen, muuttavia toimintatapoja ja sitä kautta tehostaa. Eikö tavoitteena on tosiaan tässä kaikessa yhteistyössä, että voidaan alentaa yksikkökustannuksia ja lisätä tuottavuutta. Ja parhaimmillaan tosiaan yhteistyön kautta me saadaan osaavaa työvoimaa sinne, eli voidaan erikoistua tietyissä töissä. Esimerkiksi viljelijä A hallittoo tuon rehunkoriun paremmin ja viljelijä B siellä taas hallittoo tämän maanmuokkaustoiminnan huomattavasti paremmin. Voidaan vaihtaa osaamista, työtä ja tällä tavalla myös, että ei ole pakko niitä kaikkia koneita itsellä. Eli voidaan säästää koneinvestoinneissa siinä käytön kautta, niissä ylläpidossa ja huollossa. Kun pellolla toimitaan tehokkaasti isolla koneella, työn menetkin vähentyy, ei tule sitä hukka-aikaa. Taas kerran saadaan pikkusen pudotettua sitä yksikkökustannus sitä alemmas. Ja tietysti tehostaa tuotantoa. Jos työt tapahtuu oikea-aikaisesti siinä parhaimmassa ajankohdassa, saadaan ajallisuuskustannusta alennettua, saadaan ensin parempaa laatuista säyrehua aikaiseksi, oikea-aikaisesti kyyvettyjä vivioja, ne lähtöä tasaisesti matkaan. Voidaan ehkä sillä tavalla saada parempi kasvusto ja kivipaloiseksi rikkokasvia vastaan paremmin. Ja totta kai yhteistyön avulla saadaan säästettyä näissä hankinnoissa, jos on yhteishankintoja harjoitellaan. Esimerkiksi nyt on hyvin paljon tapetilla tuottajaorganisaatiot. Ja jos hankitaan yhteiskonetta, se voi olla suurempi. Pystytään silloin käyttämään tätä suuruuden ekonomiaa tehokkaampaa. On useampi ihminen harjoittaa sitä työtä, voidaan jakaa sitä riskiä, eli yksi viljelijä ei tässä tapauksessa kanna sitä koneen rikkoutumisen riskiä, vaan siellä on muitakin apuna. Ja heitä saattaa löytää sitten joku vuoden ratkaisu siihen, että voidaan kuitenkin se työ saattaa loppua. Eli yhteistyössä on tämä myös sosiaalinen ja vertaistuen piirrekin. No, peltoviljelijän puolella tosiaan niin Suomen kesä on lyhyt ja kylmä, jos huonosti käy. Ja ne sesonkityöt siellä kasvukauden aikana, ne aiheuttaa maatilayrityksissä tämän työkuormituksen. Silloin sitä hommaa pitää tehdä, kun kevit sallii. Ja tässä kohtaa haluan lainata opettajaani, joka korkeakoulupuolella korosti tosiaan tätä ajatusta, että pitää muistaa se maatilan ydintoiminto. Eli mikään tätä ydintoimintoa tukeva toiminto ei saa vaikeuttaa sitä ydintoimintoa siellä. Ja tarkoittaneen nyt sitten sitä, että jos otetaan esimerkiksi kasvinviljelytila, niin pitää muistaa, että se saattaa siinä tapauksessa sen tulonne, se tuo käytännössä tuista ja kasvituotteiden myynnistä. Teidän tulonne eivät lisäänny yhtään sen enempää, jos te viedätte sen traktorin alla yksistänne korjaten sitä. Paljon parempaa tuossa sitten aikaan, jos viette sen saman ajan käytännössä kiipailuttamalla tuotantopanoksia tai hakemaan parasta markkinaa näille kasveille.
Eli mihinkä se varsinainen työ siellä maatila kohdistuu. Sitä kannattaa miettiä. Ja tuossa kun kävin läpi näitä erilaisia tutkimuksia, mitä nyt on tässä vuosivarrella tehty, niin voi vaan tosiaan todeta sellainen tosiasia, että tällä hetkellä sitä peltoviljelyssä tehtävää yhteistyötä harjoitetaan kaikissa eri työvaiheissa. Jopa tällaisissa erittäin kriittisissä vaiheissakin, jotka on sanantuotannon kannalta tosi tärkeitä ja sen muodostumisen, eikä kyvyssä, kasvinsuojelussa ja puinneissa. Ne on erittäin kriittisiä vaiheita, joilla vaikutetaan sadon muodostumiseen ja laatuun. Mutta sitten niitä tapoja tehdä koneyhteistyötä on aika paljonkin. Ja se hyvin paljon riippuu sitten näistä tiloista, millä tavalla se niin kuin on rakennettu, ja tietysti näistä henkilöistä, jotka siellä on taustalla. Ja tuossa on nyt tosiaan vähän listattu niitä erilaisia yhteistyömuotoja, ja nimenomaan koneyhteistyön kannalta. Näitähän yhteistyömuotoja on sitten hyvinkin paljon, mutta ne on rajattu tämän tarkastelun ulkopuolella. Ja ensimmäisenä kaikkein kevyimpänä on tietysti tämä naapuriapu. Siinähän voidaan lähteä siitä liikkeelle, että viljelijä A lainaa viljelijä B konetta ja saa tällä viljelijä B tehtyä sen työnsä siellä, eikä hänen tarvitse investoida siihen koneen hankintaan. Tällöin siellä niin sanotusti pääomaa säästyy ja viljelijä B käytännössä sitten joko vaihtoehtoisesti vaihtaa työtä, että hän tekee sitten jonkun toisen työvain, eli kyyvän mahdollisesti, taikka kynnön käy tekemässä. Se on yksi vaihtoehto. Ideana on se, että omilla koneilla tehdään, niitä kun lainataan, taikka sitten tehdään työn vaihtoa, ei ole yhteistä konetta. Tällä saadaan lisätyövoimaa, sitä vertaistekemistä ja osaamisen vaihtoa. Ja pystytään keskittymään niihin omiin vahvuuksiin. Se on tällainen hyvin matala tapa tehdä sitä yhteistyötä. Ja nyt kun siinä ei varsinaisesti sitouduta mihinkään, niin se voidaan aloittaa kevyesti ja se voidaan lopettaa hyvin kevyesti. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Jaha, onko siellä kommenttia? Korvaus. Joo. Eikä konepikon kohdalla korvaus. Kyllä. Ei, käytännössä nyt se lähtöä sitten siitä aina neuvottelusta, että miten tämä nyt ratkaista. Onko sitä mahdollisesti keskusteltu etukäteen tätä asiaa vai onko se tässä tapauksessa, että se koneen omistaja sen maksaa sen rikon siellä, vai tuoko sitten tämä toinenkin veijä siihen, jonka peltoa nyt puidaan, niin mukaan. Sanoisin, että yhteistyön jatkumisen kannalta on tietysti ihan hyvä, että siihen tuo se molempien, sen toisenkin veijän panostus siihen, vaikka se kone olekaan oma. Elikkä tämä on ihan hyvä kommentti siinä mielessä, että se joustavuutta pitää löytyä. Tämä yhteistyö ei toimi, jos ei ole joustavuutta eikä suurpiirteisyyttä. Se on näissä haastattelututkimuksissa tullut esille. Joo, tuttu kolmen koneen päässä on tuota tilayhteistyötä tuolta sulkalla. Vanhan kotikylä, niin siihen tehtäisiin tuossa keississä, että yksi lisäisi. Tuli se avuksi töihin ja kolmas antaisi ehkä vähän rahaa. Käytännössä kaikki kolme on vastuullisia siinä. Jotain sattuu. Joo, kyllä. Joo, eli hyvin monimuotoista tätä. Voidaan tosiaan yhteistyötä tehdä. Ja joustavuutta tosiaan vaaditaan.
ja vähän pevisiimää siitä, että saa niin kuin se jatkumankin se yhteistyö vielä eteenpäin, ettei se jää siihen yhteen kesään, että tämä on nyt tässä ja siitä sitten eteenpäin. Okei, sitten on tuo TIVA-yhteistyö tuova seuraavana, eli vähän jo jäsentyneempänä. Ja tässä vaiheessa nyt se on jo useamman käytännössä TIVAn muodostamaa mahdollisesti. Siinä voidaan tehdä yhdessä niitä peltotöitä ja myös niitä huoltotöitä. Siellä on todennäköisesti mahdollisesti roovit jaettunakin jo jokaiselle tekijälle. Lisäksi tällä voi olla, että on hankittu niin kuin yhteinen kone, esimerkiksi ajosilippuri voi olla, ja sen jälkeen mennään tekemään niin kuin vehunkorjuuta jokaisen tilan pellolta sen kasvuston valmistumisen mukaan. Niitä korjataan sitä vehua, ja sitten siivitään toiseen tilalle, kun vehut on tehty yhdeltä tilalta. Ja tässäkin tapauksessa tarvitaan tietysti joustoa siinä mielessä, että jos on useampi tila ja pitää vehuja tehdä ja yhdellä tilalla tehdään kaikki vehut aina valmiiksi, niin kun siirretään toiselle tilalle, niin jokainen, joka vehunkorjuun kanssa on ollut tekemisiä, niin tietää, että se vehukasvusto ikääntyy hyvin nopeaa, eli sieltä nämä sulavuudet tippuu aika runsasta vauhtia. Niin se on joissakin haastatteluissa tullut ilmi, että he vaihtavat vuosittain, että kuka se tila on, joka ensimmäisenä lähdetään liikkeelle. Näin se tulo sitten vähitellen kiertää kaikki tilat, että jollakin välillä tulo huonoja ja pitää sitten korvata sitten väkivehupanoksella siellä näitä arvoja ja jollakin tuo parempia, mutta pitkässä juoksussa nämä erot tasoittuu ja sitten kuitenkin se ymmärrys pitää olla, että yhteistyössä se on kuitenkin paljon halvempaa ja helpompaa se vehun tekeminen, vaikka siinä tuo pikkusen negatiivista välillä, ettei se ole aivan optimaalista kuin se, että tekisi sen yksin, omalla kavustolla, omalla rahalla. Kun taas kerran muistetaan tässäkin tapauksessa se, että mistä se niin kuin on tavoitteena, eikä sen tuottavuuden lisäys ja yksikustannuksen alentaminen, kun sitä kerran tavoitellaan. Ja tietysti se on se tilayhteistyössä mahdollista, että voidaan niitä tosiaan muitakin yhteishankintoja tehdä, eikä tuotantopanoksia. Kilpailutaan lannoitteet, esimerkiksi voidaan saada käytännössä tarjouksia ja sitä rataa. Mutta kuitenkin, niin kuin, vaikka tässä nyt jaetaankin sitä töitä ja tietoja työpanosta siellä ja koneita, niin jokainen yritys on tässä omana liiketoimintayksikkönänsä. Eikä se talous pysyy omanansa kuitenkin pääsääntöisesti siellä. Joo, sitten kolmantena onkin tuo koneasema. Näitä on itse asiassa hyvinkin monimuotoisesti, eli on näitä yksityisiä varsinaisesti toimintoja, eli johdettuja. Niillä ne koneet on tosiaan omia, tai sitten mahdollisesti, jos ne on vasta perustettuja, kuten jollakin, jos ne on yhteisesti perustettuja, niin että se on useampi jäsen siellä koneaseman takana, ja eikä ole sitten sitä omaa varallisuutta, niin ne koneet on mahdollisesti vuokrattuja, taikka sitten on leasing periaatteella. Tällöinhän pitää tietysti, kun tällaiseen yhtiön tai koneaseman laittaa paikallensa ja perustaa, niin miettiä sekin, että miten se toiminta rahoitetaan siinä vaiheessa, niin kun on vielä tuossa tullut, tai sitä myytävää työtä. Ja nämä on tosiaan omia liiketoimintayksikköjensä, oma talous sinänsä pyörii tuolla taustalla. Ja nämä on jo huomattavasti järjestäytyneempiä, eli voidaan sitä omaa
työntekijäkin olla, jotta tekee töitä. Ja riippuen nyt sitten siitä, kun sitä työtä käytännössä myydään näille osakastivoille tai sitten ulkopuolisille, niin kuinka siellä sitten mahdollisimman säännöt sallii esimerkiksi tämän työntekijän sitten siirtyviin tehtäviin. Tästä on tällainen oma mielenkiintoinen, sanotaanko muotonsa, on tämä osuuskuntatyyppinen, eli koneosuuskunnat. Eli kyseessä on hankintosuuskunta, ja siinähän periaatteena on se, että ne jäsenet, jotka kuuluvat sinne koneosuuskuntaan, niin tämä koneasema käytännössä siis pyrkii siinä liikennetoiminnassansa niin hankkimaan niitä tapettavia palveluita koneita jäsenille. Ja siellä tosiaan varsinkin tässä kohtaa niin aina tietysti mietitään, että kun niitä, jos on omia työntekijöitä siellä, okei, peltotyöt on tietysti tällaisia, mitä ostetaan sitten sieltä ja tarjotaan niille jäsenyrityksille ja osakkaille. He tietysti maksavat siitä ihan normaalin hinnan, ja sitä kautta pysytään sitten niin kuin kehittämään sitä varsinaisesti koneaseman toimintaa siinä. Ja sitten se, että kuinka tuo se haasteeksi se, että jos niitä omia työntekijöitä on, niin miten he työllistetään sen jälkeen, kun on nuo peltotyöt tehty. Osaavassa työvoimasta ei tietysti kannata luopua, että voivaanko sitten tämän esimerkiksi osuuskunnan kautta tarjota karjat hoitotöitä tai tällaisia, että saadaan pidettyä niin kuin leivässä tai urakointia. Se on vähän tällä. Vähän samantyyppinen tähän alle kuuluu myös tämä maatalousseurojen koneringit. Eli siinähän periaatteessa se seurat omistaa ne koneet, mutta ne on sijoitettu sinne taas niin kuin jäsentensä tivolle, jossa jäsenet itse huolehtivat niissä koneiden huollosta ja vuokrauksesta. Ja pitävät yllä sitten niitä tosiaan koneita. Ja tosiaan se vuokraus on sitten tunti taikka hehtaari tai sitten tuo kuormaperusteinen, vähän riippuen, että miten se on ajateltu. Erittäin toimijakin ratkaisuja löytyy, on saatu asia hoidettua. Ja täytyypä myöntää, että homma pelittää oikein hyvin täällä meillä Sedun maatilan oppilaitoksellakin, niin me olemme kultivaattoria vuokranneet maatalousseuroilta yhdeksän aikaa käyttöön. Ja se on onnistunut oikein hyvin. Me ollaan saatu muutama peltosivuja muokattua ja on palautettu ja maksettu sitten se lasku. Ja vaikka me emme mikään seuran jäsen olekaan, mutta siinä käytännössä lasku mukana on tullut vähän niin kuin se jäsenmaksutyyppinen, että se on ollut tämän kertaa muotoinen asia. Mutta me emme ole tarvittanut niin kuin pääomaa sitoa siihen koneeseen. Me tarvitaan vain se työn ajaksi ja halutaan se itse tehdä. Okei, sitten on tuo konerengas. Eli siinä nyt käytännössä on se, että on joku alueellinen yhteenviittymä viljelijöistä tai urakoitsijoista tai molemmista. Ja siinä käytännössä on jonkinasteinen vastuuhenkilö, joko hän tekee sen oman työnsä ohella tai hän on ihan päätoiminen tässä konerenkaassa. Eikä hoitaa rekistereitä ja tiedonvälitystä, mahdollisesti laskutuspalveluakin harjoittaa siinä ja pyrkii niin kuin myös vähän markkinoimaankin niitä palveluita. Ja kun asiakas ottaa yhteyttä tähän kyseiseen vastuuhenkilöön, niin hän pyrkii löytämään sitten tästä porukasta sellaisen tekijän, jolla on sitä osaamista ja sopivat koneet siihen työn tekemiseen. Ja tämän jälkeen
hän antaa yhteystiedot ja se alkaa sitten se homma peittää eteenpäin sillä tavalla, että täällä se sitten se tivaaja ja työntekijä keskustelevat, että millä ehdolla se tehdään ja millä hintaa. Ja siihen ei käytännössä konevengas enää sitten otakaan kantaa. Eli tässä suhteessa ollaan niin kuin hyvin itsenäisiä siellä taustalla. Eikö se ole vaan lähinnä tällaista niin kuin hyvin kevyttä. Eli näillä osallistujilla on oikeus tosiaan kieltäytyä työstä. Ja yleensä siinä on ajateltu, että myydään sitä koneen ylikapasiteettia muille, kun on saatu omat työt tehtyä siellä maataloudessa. Ja sen mukaan ne vähän sitten muotoutuukin. Ja jos viimeisenä on tosiaan tuo ulkoistaminen urakootsijalle. Eli tämähän on sitten se yksi vaihtoehto. Kun tuossa Hannu puhui siitä 100 hehtaarin yksinäisyydestä. Eli kun alkaa olla tosiaan hyvin pitkiä välimatkoja seuraaviin tiloihin, eikä ne välimatkat on niin pitkiä, että ei enää voida kannata kulkia koneella. Että löytyykö sitten tällaista urakointipalvelua siitä läheltä, että voidaan sillä esimerkiksi teettää joitakin työlajeja siellä pellolla. Eli sillä tavalla pystytään myöskin tosiaan säästämään niissä konekustannuksissa. Työt tuo tehtyä oikea-aikaisesti. Tietysti kun siellä myös pitää määritellä niissä sopimuksissa siellä työn laadusta, että mitä sillä tavoitellaan, että ollaan niin kuin yhtä mieltä. Totta kai. Mutta te saatte siinä kuitenkin parhaimmassa oikeasti tehdyt työt, laadukkaasti tehdyt työt, ja teidän ei tarvitse sitoa koneeseen pääomaa, teidän ei tarvitse havioita sitä käyttämään, ei tule huolto- eikä kovjauskustannuksia. Teillä on vapaa-aikaa. Eikä se on myös mahdollisuus. Ja viimeisimpänä kohtana on tuo yhteisyritys. Eli se on oikeastaan niin kuin kaikkein syvin tästä yhteistyömuodosta ja myös strategisin. Siinä mielessä, että osakeyhtiö muotoisena, niin silloin käytännössä ollaan jo aivan oma johtonsa ja työntekijänsä parhaimmillansa. Ja siellä käytännössä ollaan erittäin riippuvaisia nämä osakkaat sitä yhteisöllisen toiminnasta. Eli siinä ei ole enää mitään varsinaisesti ulkopuolista toimintaa juurikaan. Se tosiaan niin on omat investointisuunnitelmat ja kaikki niin kuin investoinnit, mitkä tehdään, niin kohdistuu tänne yritykseen itsestänsä. Siellä on kirjanpidon kannalta, niin pystytään sekin seuraamaan sitä kannattavuuden kehitystä. Ja näitä nyt on ollut kohtuullisessa määränkin täällä Suomen maassa. Ja ehkä nuo yhteisnavetat on sellaisia, mitä niin kuin karjatalouspuolella on tullut vastaan, joita on tehty. Ne on erittäin hyviä esimerkkejä tietysti. Ja sitten on tietysti näitä joitakin koneyhtiöitä, kuten Nuivain tulee mieleen tästä alueelta. Näihin kannattaa tosiaan tutustua. Eli tosiaan yhteistyömuotoja on paljon.
mutta riippumatta tekeekö yhteistyötä tai millä tavalla sitä tekee, niin täytyy kuitenkin aina muistaa se, että mikään ei ole ikuista ja se meidän konekausto siellä yhteinen tai omat, niin aika syö, jossain vaiheessa ne pitää pystyä myös uudistamaan. Joko se liiketoiminnan kannalta käy liian pieneksi, tai sitten se aika vaan tosiaan tuo vastaan, että on pakko uudistaa. Ei korjaus- ja huoltokustannukset nousee liian isoksi. Niin se kustannustietoisuus siellä taustalla, että se tunnetta, mistä se koneen kustannukset muodostuu ja kuinka ne lasketaan. Ja tässä kohtaa suosittelen, jos et ole aikaisemmin tutustunut, niin TTS-työtehoseuralta tällainen julkaisu kuin konetyön kustannukset ja tilastolliset urakointihinnat. Erittäin hyvä julkaisu siinä mielessä, että siellä on ihan laskentakaavat jokaiselle koneelle käytännössä, mitä siellä tulee kiinteitä kustannuksia ja sitten, että miten määritetään muuttuvia kustannuksia. Sieltä pääsee hyvin liikkeelle, että pystytään kehittämään sitä kustannustietoisuutta. Se ei ole siis pelkästään se, että kone hommataan maatalouteen, sitten maksetaan jonkinmoinen investointiraha joko omasta pussista, rahoitetaan sitten pankkivaina ja sen jälkeen maksetaan vain ilman kuluja käytöstä. Kyllä siellä on niitä muitakin kuluja, mitkä siinä tuloa vuoden mittaan. Ja tietysti se, että kuinka se tuotanto pystyy sitten sen kustantamaan. Mutta jos sitten lähdetään niin kuin yhteistyöstä, että miten sitä lähdettäisiin liikkeelle. Olen tuohon ottanut tosiaan otsikoksi kommentin Juha Ketolan opinnäytetyöstä, se on ihan aito. Elikkä siinä on tosiaan viljelijä todennut tästä liikkeelle lähdöstä, kun on lähtenyt yhteistyötä hakemaan, että on todennut, että ensinnäkin, että siellä tosiaan menee niin kuin kauan aikaa siinä tiellä liikkumisessa. Ja sitten, että tarvitaan tosiaan se työvoimaa siihen töidentekoon ja tietysti kalustoa. Eikä se on ollut se tarve siellä. Ja kun lähdetään liikkeelle, niin totta kai siinä pitää olla sitä ennakkoluulottomuutta. Ei voi ajatella sillä tavalla, että asettaa saman tien niin sanotusti ehtoja, että tämä nyt ei ainakaan mulle käy millään tavalla, että kaikessa muusta voidaan keskustella, vaikka epäillä, että mitä hän tuokin nyt tuo muuta kuin tuollaisia kysymään. Että kyllä pitää niin kuin olla valmis keskustelemaan ja olla avoin myöskin, että ei niin sanotusti suojata korttipakkaa, vaan ihan avoimin kortin mennään, jos halutaan tehdä niin kuin yhteistyötä pitemmän aikaa. Jos ei ole tähän niin kuin valmis, niin sitten on se urakointi. Ostetaan vain se työpanos. Se on that's it. Mutta jos on pakko niin kuin hoitaa, tai haluaa niin sanotusti enemmän tehdä syvempää yhteistyötä, niin silloin on avattava niitä ajatuksia, mitä tavoittelua, miten aikoo sitä kehittää, varsinkin jos puhutaan yhteiskunnasta ja tällaisesta, koska se alkaa saman tien vähän synkronoida sitä toimintaa siellä. Ja tietysti se vapaaehtoisuus on tietysti. Ja siitähän sitten lähtöäkin liikkeelle. Elikkä suurena tekijänähän meillä ihmisillä on tämä henkilökemian toimivuus, että me tuon ihmisiä toistemme kanssa toimeen, nämä luonteet. Elikkä jos toinen on suuripiirteinen, että kyllä se siitä, ei siellä nyt niin väviä.
ei siellä hinnaa väviä, että tuli vähän auttamaan, ei tuossa niin merkitystä. Ja toinen laskoo sitten hyvin tarkasti, että mitä kannattaa tehdä ja kuinka kannattaa tehdä. Ja sanotaanko jopa niinkin pikkuviikkisesti, että laskee tuon rasvarassin yhden painauksen hinnan, paiko siinä tuli rasvaa ja pitää punnita sen, että paiko siinä rasvaa meni ja mikä sen hinta ja riittää sen määritellä. Eikä tällä tavalla. Pitäisi siis olla vähän samanhenkistä väkeä, joka siinä keskustelua. Koska jos siinä tuo jo yhteen törmäyksiä niin kuin toimintatavoissa jo pelkästään alkukeskustelussa, niin ehkä ei kannata lähteä ainakaan kovin syvälliseen yhteistyöhön. Koska ihan varmasti niissä yhteisissä koneissa tulee jotain keskusteltavaa sen yhteistyön aikana. Tällöin ei kuitenkaan kannata täysin hyödyntää yhteistyömahdollisuutta, mutta voidaanko se tehdä kevyemmin? Eli hyvin pitkälti tosiaan tarvitaan sitä keskinäistä luottamusta ja totta kai se helpommin lähtee liikkeelle, kun on tuttuja, eikä niistä vähemmistä naapureista siinä voidaan lähteä liikkeelle. Ja sitten jos halutaan vähän niin kuin muitakin mukaan, niin sen luottamuksen rakentaminen tietysti kestää aikaansa, mutta sen yhteistyön aikana, vaan on saatu keskusteltua, niin totta kai se vähitellen rakentuu ja jokainen me tietysti osoitetaan me ei pelkästään sanoa, vaan teoilla, että me oikeasti halutaan tehdä yhteistyötä. Ja tietysti tärkeää on myös se, että niin kun, mitä sillä yhteistyöllä saavutetaan, eli se edut siellä. Se on sellainen houkutin, että saa ihmiset tekemään yhteistyötä. Jos katsotaan, että yksinkin pärjää oikein hyvin, niin ei siinä ole sellaista halua eikä palua panostaa siihen yhteistyöhön. Ja erittäin oleellisena on myös organisointikyky. Kun ennen keskittiin vain siihen omaan tilaan. Ja nyt jos pitää ryhtyä sitten miettimään laajemmasti asioiden hoitoa, kuinka se työt siellä organisoidaan, että saadaan se hoidettua. Ja tosiasiassa on se, että yhteistyöhön sitoudutaan ja se on pitkäaikaista, kunhan se vaan on kaikille kannattavaa. Jokaisen osapuolessa se homma pitää kannattaa taloudellisesti. Ja siitä aloittamisesta, tässä on tällainen kohtuu lyhyt, miten se lähtee liikkeelle. Olen käyttänyt tässä tosiaan Seinäjoen ammattikorkeakoulun julkaisuja vuodelta 2014, tuo yhteistyön käynnistön käsikirjaa, joka on erittäin hyvä. Löytyy tuolta lähteistä ja tosiaan googlettamaakin löytyy, mitä pystyy hyödyntämään. Eli sehän lähtee tosiaan siitä liikkeelle, että on aloitteen tekijöitä, joka toteaa, että on tällainen tarve. Ne vaatii jonkinmoisen pääasiallisen kuvauksen siitä, mitä siellä tavoitellaan, ja niistä ehdoista, että ne toteutuu. Ja tämä vähän pohtii, jos he voi jo valmiiksi mielessä, että kuka voisi tehdä jotakin siinä, niin tekee niitä näkemyksiä, että mitä siinä niin kuin oikeasti kukakin tekee. Ja vähän sen niin kuin yhteistyön toteutuksen aikataulua mahdollistaa. Ja tietysti epottaa niin kuin keskusten aloitusta, että jos siinä kuvataan jo niitä, niin kuin, mitä sillä hyödyntää kukin siinä, ja reaalisesti niitä ongelmakohtia. Pitääkö esimerkiksi jonkun tilan, joka halutaan siihen mukaan, niin pitäisikö hänen mahdollisesti sitten niin kuin investoida siellä, tai pitääkö siinä hankkia jotakin investointeja, mitä saa se toteutettua. Ja tämän jälkeen, kun on se kuvaus tehty, niin se yhteistyöaloite tarjotaan näille toivotuille, ja sitten siitä lähdetään sitten keskustelemaan,
Ja kun osallistujakeskustelut on käyty, niin he tekevät nämä osallistujat siinä päätöksen, että jatketaanko keskustelua lisää, mennään syvemmälle vai pitääkö tosiaan jättäytyä pois, ettei käykään. Eikä totta kai siinä perusteena on silloin, että on tehnyt tarpeeksi yksityiskohtaiset niin kuin suunnitelmat ja laskennan siellä, että jokainen pystyy niin kuin tilakohtaisesti tekemään sen päätöksen. Ja sitten tosiaan jatketaan edelleen sitä syventämistä sitten näiden, jotka on lähtenyt mukaan siihen. Ja tehdään niitä sopimuksia sitten lopullisesti. Eli se voidaan tehdä ihan papereilla, jossa käydään kaikki ne ehdot läpi, miten se homma puretaan ja tällä tavalla, ja miten asiat on niin sovittu tehtäväksi. Ei välttämättä laillista olla, ei aina ole tarvettakaan, mutta sitten käytännössä asiantuntija-apua kannattaa käyttää, jos halutaan juridisesti pätevää, että mennään, niin kuin, että se tuomioistuimessakin pätee. Ja tosiaan valmis pitää olla sitten kyllä muuttumaan, että tarpeet muuttuu koko ajan täällä. Ja mehän ei voi tulevaisuutta hirveästi ennustaa. Me tehdään nykytiedon perusteella ne päätökset. Eli kun tarpeet muuttuu, niin sitten neuvotellen muutetaan. Ja tietysti sitten pitää olla ihan, että siellä pitää olla ihan selvät näkemykset syömisen yhteistyöstä, miten sitä irtaannutaan tai mahdollisesti miten siitä erotetaan, jos homma ei toimi, ettei aina se homman kaatua. Okei, kustannusten jaosta, niin vähän tosiaan jakoperusteinahan on ensiksi se omistusperiaate siellä, mikä tuottaa tietysti haasteita, mutta sitten sen työn teon kannalta voidaan käyttää tosiaan pintalaa, massoja, mitä siirretään, aikaa. Sitten on ihan kyllä tasajako, 3 osakasta, ja sen mukaan jakaa työt. Tai sitten suhteena omistaa 10% ja sen suhteen mukaan sitten tuo työt tuo. Eli tosiaan ne kiinteät kuvut, niin kuin nuo pääomakku pitää huomioida, työn osuus, polttojen huolto ja vakuutukset. Ja tietysti pitää keskustella justiin nämä, että totta kai ne pääomat pitää kuulua siihen hintaan mukaan, ei pelkästään työ, mutta entäs korjauskulut? Se rikkoutuu se kone siellä. Miten se sitten menee? Kuka sen maksaa vai mennäänkö se tuo jakoperusteella? Ja entäs voittomarginaali? Eikä tarkoitan siellä sitä, että kerätäänkö sinne pientä sitten niin sanotusti tuloa, että pystytään investoimaan myöhemmin. Se kone maksaa itse itsensä, mutta myös tuottaa pienen voiton. Ja totta kai pitää hyväksyä se, että tässä kustannusten jaossa ja yhteistyössä, että aina vaan ne hyöty ja kustannukset ei mene tasan. Välillä tuo niitä huonokin hetkiä. Tässä on tällainen suhteisjaolla tehty periaate, jossa on 3 omistajaa, jolla on eri määrä peltoa. Ja siinä on tosiaan muodostettu sitten että tämän mukaisesti, että se yhteisalan tuo tuossa 85 hehtaavia. Ja tässä tapauksessa he ostavat tuon 60 000 euron kyyväkoneen. Ja he ostavat sen yhteisesti, niin tässä on määritetty sitten, että kuinka jokainen se tuo se lasku siitä. Esimerkiksi ostohinnasta. Ja tässä tapauksessa, kun tuolla yrittäjällä on 120 hehtaaria maata, niin hänen tosiaan osuutensa kaikkein isoin. Ja sitten taas täällä Kaisa kasvattajalla on vain se 15 hehtaaria, niin hän maksaa tuossa 60 000 euron koneesta vajaa 5000 euroa. Näin se saadaan käytännössä yhteiskone sitten suhteutumaan. Sen jälkeen pitäisi miettiä se käytännön työ tuolla, ja se toteutetaan, se kyyväkoneen vetäminen yrittäjän traktorilla, jonka työtunnin hinnaksi tosiaan on
mä pidätin sen kustannusasken perustaa 60-50 euroa tunti. Ja tehoisesti kun lasketaan, niin se vajaa 3 hehtaaria pystyy tosiaan kyymään sillä. Niin tässä on sitten keskusteltava asia, että minkä mukaan se kyyvätyön hinta sitten määritellään näille osakkaille. Ajan vaikka pintalan mukaan. Mutta se on jokaisen pohdittavana. Elikkä mitä siellä sitten voisi olla, kun ruvetaan puhumaan oikein sopimuspohjaisesta, eikä paperitehdystä yhteisymmärryksestä siitä, kuinka ne koneen kulut jaettaas, eikä tämä lainaa tosiaan tuolla Kirkkari Kallinimin Martti Kaasen teosta. Elikkä totta kai ne ensin kulut siellä, miten ne tuloo käytön, hinnan ja vakuutuksen korjausten mukaan, miten sitä konetta vaan sitten käytetään, kun on yhteistä koneesta kirjattu. Ei ole kysymys epäluottamuksesta, että ne kirjataan paperille, vaan kaikilla on niin kuin ymmärrys selkeästä tahdonilmauksesta, että miten se kone on siellä pitää käyttää. Kaikki tietää silloin, ei ole mitään sitten tuu väärinymmärryksiä, kun se on keskusteltu ja se on kirjattu. Ja tosiaan sitten tuo vielä selvitetty se, että tosiaan miten se säilytetään huolta ja korjattaa. Kuka, missä, kuka ja kuka korvaa. Siis nämä käyttövirheet täällä pitää myös keskustella. Joo, siinäpä on muutama lähde. Ja kiitos. Kysymys, niin saa edentää. Joo. Onko Suomessa paljon tällaisia maatiloja, jotka on keskittynyt vain siihen ydinliiketoimintaan? No, että töihin katsoin yksämiseen, jos niitä on varmaan silloin satoja, niin tietää niin kuin kaikki peltohommat vielä. Äkkiä sanoisin, että ei niitä varmaan kovin paljon. No, kyllä, että se on kuitenkin kohtuullisen niin sanotusti hyvin pitkälle vietyä ja vaatii sen yö vaan näiltä omistajilta niin kuin tahtoa ja halua ja näkemystä, että mä epäisin, että saa yhden käden saada melkein varmaan laskia ne, jotka siinä on lähtenyt ihan oikein. Siipikarjatuotannossa ehkä pisimmälle vietynä, että sen mennessä vaan viljaa vähän hyödynnetään ja kaikki muut. Joo. Energiaakin on jopa, voidaan ostaa energiaa hyvin. Kyllä. Kiitoksia Ville. Kiitoksia myös Hannu. Ja meillä on sitten vähän toisesta näkökulmasta hyvää asiaa. Tämä on Landmännen Agrolta Perttu Heinänen tulokertoon Trimplen täsmäviljelyratkaisusta. Ja sitten sen lisäksi päivän klousaa sitten Tiaisen Juha maatilan energiantuotantoasialla. Mutta nyt jatketaan tosiaan ja meillä on seuraavana puheenvuoroa tulo pitämään Perttu Heinonen Landmännen Agrolta, joten ole hyvä, mä pistän täältä vielä jakoa päälle. Jes, lähdetään käymään tosiaan lävite tässä aiheeseen liittyen. Meillä on ratkaisuja toki näihin aamun tai aikaisemmin käytyihin asioihin, että kuinka energiaa voitaisiin säästää täsmäviljelyvaihtoehdolla, ja pikkusen poiketaan myös täsmäviljelystä sitten muillekin, mutta Landmännen Agrolta tuun tosiaan Heinäsen Perttu, toimin myyntipäällikkönä Ilmajoella, on toimenpaikka, mutta näistä Trimplen tuotteista vastaan tässä systeemissä, ja aika paljon on ollut muutenkin tuotteita esittelemässä Suomen maalla. Muutaman noston tähän otin. Energiastahan puhutaan, miten energiaa voidaan säästää, mutta itse koen myös tavallaan myös sitä, että tämmöistä resurssisäästöä. Et meillä on ratkaisuja olemassa, millä pystytään työaikaa ja sitä kautta myös palkkakuluja alentamaan ja polttoainetta säästämään. Ja sitten kun mennään täsmäviljelyratkaisuihin, niin ihan noin tuotantopanoksissa voitaisiin säästää euroja
euroja ja sitä kautta saataisiin parempaa satoa, ettei tule ylilannoitusta ja muuta vastaavaa ja maan tiivistymiset sun muut pienenee, niin sitä kautta päästä sitten parempaan satoon ja sitä kautta sitten käydään myös lävitä vähän, että mitä ratkaisuja meillä olisi tuommoiseen käyttöiän pidentämiseen laitteessa ja sille, sitä kautta saataisiin käyttöikää pidennettyä ja konehankinnoissa säästettäisiin euroja sitä kautta ja sitten tuommoinen trendaava aihe nykyään luonnonmukainen toiminta, että tehtäisiin sen kasvin mukaan niitä asioita ja muuten säästettäisiin luontoa näiden tuotteiden avulla. Tässä on oikeastaan sen verran vielä palaan tähän agenda-aiheeseen, niin meillähän on tosiaan laitteinen agrolla nämä tuotteet ja tässä logona aika paljon pyörii myös tuo DataVaxti taustalla, joka tuottaa näitä asiantuntijapalveluita meillä Suomessa näiden Triplen kautta, eli heillä on niin kuin tekninen tuki ja maahantuonti Suomessa ja toimillaan, että menee tytäryhtiönä tuolla Ruotsissa. Sitä kautta aika paljon DataVaxti tässä näkyvillä tänään myös. Ja tosiaan tämä aihe tästä täsmäviljelystä, tässä on joulukuulta ollut hetkisillä tiedoilla toimintaa, että ne on tällä hetkellä se puhututtaa ja se on semmoinen tämän päivän aihe, se on kasvanut tässä 10 vuotta enemmän ja enemmän. Se on tiedetty, että se jossain kohtaa tulee, mutta nyt se on niin kuin tekniikka on täysin valmis kaikin puolin siihen. Siihen ja yllättävän hyvä, tehokas säästökeino. Ja nykyään, kun tilakoot on kasvanut aika isoksi, niin sitä kautta pystytään sitten vielä mittavia eurosäästöjä tekemään. Että jos on pienempi tila olemassa ja siellä tehdään vuosikustannukset on joitakin tuhansia, 10 000 euroa ja sieltä säästetään 10-15% kuluissa, niin se ei ole vielä niin merkittävä, mutta sitten kun kerroin alkaa olemaan kymmeniä satoja, useampia satoja hehtaareita, niin sitä kautta niillä alkaa olla kova merkitys. Ja sitä voidaan pikkusen pyörittää sitä kautta, että meillä on tällä hetkellä noissa tukiehdossa esimerkiksi automaattiajoa tuotu sinne lisäehtona. Toki se voidaan täyttää myös muilla ehdoilla sitä lisäpykälää, mutta myös on semmoinen vaihtoehto, että tämä on yksi vaihtoehto, että jos se laskee suoraan sitä kautta, että saa sen lisätuen sinne niin euroille, niin sitä nopeammin saadaan kuoletettua myös kustannuksia. Ja yhtenä vaihtoehtona on tässä väläytetty sitä, että näihin oltaisiin saamassa sitten myös investointitukia tulevaisuudessa ylipäätään. Ja sitten ylipäätään sekin, että jos on tuotteita, missä voidaan säästää tuotantopanoksissa, niin sitä kautta saadaan ihan suoraa säästöä. Yes. Mä tuun tässä esittelemään tässä esityksessä muutamia vaihtoehtoisia keinoja, mistä voidaan tilalla käyttää yhtä tai useampaa, mikä sitten sopii tilalle ja sitä kautta se voidaan niin kun tehdä suoraan niitä säästöjä ja sitä kautta säästää hankinnoissa ja muutenkin energian käytössä. En puhu ihan hirveästi tuotteista, mutta sen verran haluan käydä läpi, että tietää, että mistä puhutaan ja Triplehan tämä tuotemerkki. Tässä on meidän vanhemmat näytöt tällä hetkellä näistä käytössä 350 ja 2050 TMX, mutta ne on tämä 350 on vielä jäämässä, mutta nämä on tuotteet, mitkä on meillä ollut valikoimassa ja Suomen maassa paljon käytössä, että yhtä lailla nämä ratkaisut, mitä tullaan esittelemään, niin on mahdollista käyttää näissä vanhemmissa ja sitten yhtä lailla meillä on uudempia tuotteita, mitkä on pikkusen uudemmalla mallimerkinnällä ja ominaisuuksilla sitten lisätty. Ei aleta käymään sen tarkemmin niitä ominaisuuksia lävite. Että ainoastaan vaan tietona, että tuotteet kehittyy, on tullut uusi mallisarja ja sitä kautta saadaan siihen ratkaisu. Näihin kysyntään, mitä viljelijöillä nykyään on. Tuotetiedoista ei sen kummempaa tähän on tuotu tosiaan, vaan näytille tähän esitykseen, että minkälaisia meillä on koko luokassa, vaan
on pienempää, keskikosta ja suurempaa, ja sitten ominaisuudet sen mukaan, mikä tilaratkaisu on, että ei näistäkään tässä kohtaa sen enempää. Kysymyksien muodossa lopussa esityksestä voidaan käydä sitten lävitä vielä, jos jollakulla siihen on tarkemmin kysyttävää. Mutta ylipäätään tuommoisesta näkymästä, mikä meillä on tänä päivänä, niin näyttää. Se on ihan tuommoinen normaali Android-pohjainen systeemi. Laitteet puhuu suomea ja sitä kautta niin kun alkaa olemaan tosi helppo käyttöisyys. Ja se on ehkä tullut itselle vastaan tässä ajan kanssa, että kun yhtenä vaihtoehtona käytiin siellä energiaratkaisuhommassa, että opastus, ettei tule näitä päällekkäisyyksiä ja saadaan tehostettua toimintaa, niin kuinka niin kun selkeää tai helppoa käyttöstä se on, että vanhemmat ihmisetkin on päässyt tähän, vaikka ne on ollut, että ei uskalla lähteä niin kuin tuotteisiin mukaan, että pystyykö netin kanssa elämään, niin se on ollut tosi helppo niin kuin nähdä, että moni on tullut sitten sanomaan, että ei siihen kauan mennytkään, että homma lähti niin kuin rullaamaan, että se ei ollut vaan nuoremman väen juttu. Ja sen jälkeen on päästy keskustelussa eteenpäin. Tässä on sitten vaihtoehtoja näytetty vaan, että meillä on vaihtoehto noita työlaitehallintoja ja muita. Tuossa on näkymää siitä, minkälainen saattaa olla ihan pelkkänä opastavana. Se näyttää pelkkää opastavaa ruutua, eli täältä tulee, saadaan tehtyä sinne ne ajolinjat, missä meidän pitäisi kulkea, ja sitä kautta saataisiin hyödynnettyä työkoneen leveys maksimaalisesti. Vaihtoehtona on tosiaan käyttää ihan opastavana, että näyttää, missä kuljettajan pitää ajaa, mutta myös ratkaisuna saadaan automaattiajoa ja muuta vaihtoehtoja sitä kautta, että saadaan automatiikka hoitamaan sitä työtä. Siitä. No sitten ehkä tuossa oli aikaisemmin puhetta, puhuttiin, että signaali maksaa, niin on vaihtoehtona ilmaisia ja on olemassa maksullisia. Ja näähän kaikki järjestelmät toimii satelliittipohjaisesti. Ja sitä kautta mitä enemmän laittaa rahaa, sitä tarkempi se tarkkuus on, mutta sitten pitää myös tulla siihen, että mikä on se tarkkuus, mikä on vaadittava, millä pystytään tekemään niitä töitä. Ja työvaiheen mukaan sitten voidaan ratkaista se. Meillä on vaihtoehtona 5 eri vaihtoehtoa, joista on olemassa tarpeisiin vaatien. Sitten, ja aika moni valmistaja tarjoaa tätä RTK:ta, koska yleensä ei ole saatavilla kuin ilmainen, eli tuo EGNOS tai sitten tämä RTK, mutta meillä on tosiaan välissä siihen sitten olemassa tämmöisiä muitakin ratkaisuja, millä saadaan sitten huokeammalla hinnalla ihan kaikkiin näin viljelyolosuhteisiin tarvittavat tarkkuudet. Meillä on tuolla täppinä ainoastaan tuo lanausojitus sen takia, kun tuossa RTK:ssa, että jos tarvitaan tämmöistä korkeustietoa, niin sitä näillä halvimmilla ei pysty tuottamaan. Mutta sekin tosiaan sen tilakoon ja ratkaisun mukaan, mikä se tarve on, niin saadaan varmasti käyttökulu peitettyä sitten, että ei pienen tilan tai pieneen käyttötarpeeseen kannata laittaa kallista lisenssiä. Tuolla nyt puhutaan näistä lisenssihinnoista muutamasta tästä 1,5 000 euroa vuodessa. Se olisi siitä. Tosiaan äsken puhuttiin vähän sitten, oli opastavia kuvia, mitä siellä näkyy, mutta kyllä se tänä päivänä alkaa tuo automaattiajo olemaan kova homma siinä määrin, että tekniikka on ihan täysin valmista ja se pystytään hyödyntämään olemassa oleviin laitteisiin tai sitten uusiin. Ja tässä on nähnyt nyt sellaisen muutamassa vuodessa muutoksen, että 5 vuotta sitten haaveiltiin opastuksesta ja tänä päivänä ja silloin ehkä 1/10 puhu siellä välissä automaattiajosta. Tänä päivänä se alkaa olla se suhdeluku enemmän sellainen, että 80 puhuu automaattiajosta. Ehkä jopa kaikki. Et se on ihmisten huulilla ja se on aletaan uskomaan, että ne laitteet on siinä kunnossa, niitä pystytään hyödyntämään päivittäisessä työnteossa. Ja sitten tosiaan kysytään, että miksi. Siihen on montakin syytä. Muutamia tuon tässä esille, että sillä saadaan ihan suoria säästöjä kustannuksista päällekkäisajossa ja saadaan tehostettua
Tässä on hyvä kuva siitä, että joskus olosuhteet pellolla on niin valtavan pölyiset, että on hankala edes nähdä, että missä ollaan menty. Ja harvemmin on semmoinen tilanne, että tuo voisi olla tämä satelliittitekniikka kumminkaan pimennossa, niin silloin nämä laitteet menee pölystä huolimatta ihan täysin eteenpäin normaalisti. Voihan sillä opastuksellakin ajaa, mutta silloin yleensä tarvii kuski sen kiintopisteen, ja sitten kun aletaan olla tarkempien vehkeiden kanssa tekemisissä, niin silloin se on tämä automaattiohjaus, saadaan jokainen senttimetri sieltä käyttöön. Ja tosiaan täys hyötyleveys työkone käytössä. Sitten on olemassa laitteita, missä halutaan käyttää mahdollisesti jonkun sortin limitystä, että siellä työlaite menee vähän toisen päälle. No, esimerkiksi jos on halvempi signaali käytössä, niin silloin voidaan hyödyntää tämmöisiä, varmistaa, että ei tule ruiskutuksessa esimerkiksi minkäänlaisia haukia ei jää sinne, että jäisi ruiskuttamattomia kohtia, halutaan vähän päällekkäisyyttä niin muokkauksessa, niin tällä voidaan, mutta mitä parempi signaali, niin sitä enemmän voidaan sitä hyötyleveyttä viimeiseen asti käyttää. Ja sitä kautta, jos 30 metrin koneessa heittää 30 senttiä, niin se on 10% työleveydestä. Äkkiä se voi olla jossakin 8 metrin äkeessä 70 senttiä on pois käytöstä, niin siellä on melkein taas 10% työleveyden käytöstä pois. Eli tällä saadaan ihan suoraan sitä työaikasäästöä, polttoainesäästöä, pelto säästyy ja kaikki puolin niin kuin alkaa tulemaan kotiin päin. Sitä kautta. Yhtä lailla kaikki aina kysyy, että tarviiko sillä mennä suoraan, ei sillä missään tapauksessa tarvii, sillä pystytään ajamaan yhtä lailla kaarevasti. Tässä havainnollistetaan sitä, että helposti nuo kohdat niin alkaisi kertaantumaan sitten pikkuhiljaa, niin automatiikka-ajolla se osaa nuo ajaa kaikki nuo violetitkin kohdat tässä täysin peittoon, eli saadaan taas kaarevassakin ajossa täys hyötyleveys työlaitteesta käyttöön. Ja sitten nykyään kaikki laskentatieto noissa vehkeissä on niin pitkälle vietyä, että osaa alkaa ottaa enemmän kallistuksia huomioon ja missä kone menee, kun sinne on vain ilmoitettu mitat. Niin mitä tarkemmat mitat, niin sen myötä nämä laitteet osaa hinata niitä, oli niistä hinattavia laitteita tai sitten noita nostolaiteversioita. Ja yksi semmoinen iso asia on sellainen, että joskus työlaitteen päistekäännös on niin tiukka, että on tosi hankala mennä sille seuraavalle uralle, niin pystytään hyödyntämään tällaista tilannetta, että ajetaan joka toinen. Ja sitä kautta saadaan taas tehokkaampaa siitä tekemisestä. Tulee vähemmän tallauksia ja tulee vähemmän tiukkoja käännöksiä. Leveämmän esimerkiksi äkeen kanssa se onnistuu mahdollisesti siihen heti rinnalle, mutta jos on kapeampi kone, niin siitä kapeammasta koneesta saadaan enemmän hyötyä irti. Esimerkiksi kylvin kone, niin on helpompi ehkä ajaa toiseen tai kolmanteen väliin sitten. Mutta tosiaan yhteenvetona, niin vähentynyt ajomäärä ja päällekkäisyysajo, niin sitä kautta niitä tunteja säästyy ja saadaan hommaa eteenpäin menemään seuraavalle pellolle. Sitten vaan aika monta kertaa Suomen kesää yllättää ja no siellä ehkä pimeys ehkä kesässä, mutta keväällä sitten syksy hommat alkaa olemaan, niin tuo pimeys ja ylipäätään kun tulee semmoinen sopiva hämärä, on joku työlaite, mistä ei työjäljestä erota, että missä kohtaa on mennyt, niin näillä saadaan niin kuin kaikki hyötyleveys käyttöön ja sitä kautta saadaan keskittymään enemmän se kuljettaja siihen tekemiseen, jolloin voidaan ajonopeutta kasvattaa. Ja saadaan ne panokset. Toki täsmäviljely on eri juttu vielä, mutta saadaan päällekkäisyyksiä muuta pois, niin saadaan oikeasti sitä parempaa satoa sitä kautta, ettei tule turhia panostuksia. Ja maan tiivistynyt sun muut saadaan sitä kautta pelto-olosuhteet paremmaksi. Ja semmoisen kokemus pohjasti on kuullut asiakkaan useammaltakin, että
päivän, kun ajat ja ohjaat sitä traktoria menemään, niin sä oot päivän jälkeen väsynyt. Ja tota, se on vaan se tilanne, vaikka se ratin kääntö ei ole tavallaan raskasta, mutta se vaan keskittyminen, että pysyy uralla ja muuta, kuin se, että se klikataan pysymään vaan sillä uralla ja keskittyy siihen työlaitteeseen ja muuten, niin se päivän keskittymisen viemä energia on huomattavasti vähempi, jolloin niin kuin viljelle löytyy myös enemmän energiaa tehdä sitten muuta ja pääsee helpommin levolle. Ja sitten yksi asia on, mitä ei ole tähän tuotu esille, niin kyllä tänä päivänä työntekijät arvostaa ihan älyttömästi tätä. Ja kun puhutaan tulevaisuuden hankalasta työmarkkinoista, millä saadaan työvoimaa sidottua ja sun muuta, niin tämä on yksi porkkana työlaitepuolella, millä saadaan työvoima pysymään paremmin talossa. No tässä on sitten vielä online-ettavissa meidän tuotteissa myös tämmöinen Next What-ominaisuus, eli tarkoittaa seuraavaa uraa, niin pystytään määrittämään automaattisesti päässä, että kun se tulee se traktori päähän, niin se osaa kääntyä, se osaa laskea pellon pää ja kaikki, niin se osaa tarkalleen kääntyä sille seuraavalle uralle, jolloin sille ei tule yhtään ylimääräistä tallauspistettä. Niin nämä vehkeet on laajennettavissa myöhemmässä vaiheessa tämmöiseen, tai voi heti ostovaiheessa myös sit laajentaa automaattiohjauksen kanssa tosiaan. No, tuotteista lähinnä se, että on vaihtoehtoja olemassa, että hyvin tuommoinen perusmalli, Edge-steeri ja sitten Edge-pilotti, mikä on jo tosi tämmöinen nykyaika modernilla tavalla muotoiltu, että käy ihan uuteenkin traktoriin, että ei paljon erota. Nämä on tämmöisiä jälkiasenteisia vaihtoehtoja, että se ei edellytä traktorin vaihtamista uuteen, jolloin tehdään taas sitten niissä konehankinnoissa sitä käyttöikää ja säästetään sillä puolella ja saadaan sitä vanhasta koneesta täyshyöty irti. Ja autopilot on sitten sitä puolta, kun on traktorivalmistajalla itsellään siellä olemassa aivot siellä koneessa ja meidän laitteella hallitaan sitten näitä sitä tietoa, jota se traktori hyödyntää sitten, jos ei siellä ole itsessään niitä vehkeitä, ja silloin pystytään yhdellä näytöllä tekemään useampaa asiaa, eli sitä opastusta ja muuta mahdollisesti täsmäviljelyhommia, että jos ei ole siellä traktori omaa näyttöä. Ja sitten tuossa tosiaan, niin näitä vehkeitä on mahdollista sitten, riippuen vähän mallista, niin mahdollista siirtää traktorista toiseen, eli hyvin fiksulla ratkaisulla saadaan yhdellä aloituspaketilla siirrettyä sitä traktorista toiseen, jolloin voi hyödyntää investointia useammassa laitteessa, jos ei halua laittaa kaikkiin koneisiin. Ja se on ihan ymmärrettävä, näiden kustannus on alkaen tuolta varmaan 6000 alvinolla kiiveten sitten useampaan 10 000, mitä sinne haluaa laittaa per kone. Mutta sitten näissä siirtopaketeissa saadaan edullisemmin, ei tarvitse koko pakettia ostaa. Ja tosiaan tämmöisen jälkiasenteisen etu on nimenomaan se, että ei ole oikein laitteita, mikä meillä olisi tullut vastaan, että mihinkä se ei kävisi. Ja sitä kautta uskalletaan sanoa, että sopii kaikki ajoneuvoihin. Joskus on joutu vähän säätämään, mutta ei se mitään, homma toimii ja sillä ok. Mutta käytännössä kaikki, mitä tuolla mainstreamissa meillä yleensä on, että mitkä koneet liikkuu, niin niihin käytännössä pystytään, mutta jotakin harvinaisia tuotteita on, niin joutaan pikkusen sitten homma, mutta esimerkiksi nytkin tulee johonkin ajettavaan niittokoneeseen systeemit toimimaan, että se ei edes rajoita sitä, että sen tarvitsee olla traktori, se voi olla yhtä lailla puimuri, se voi olla niittokone. No, ajosilippurissa ei tämmöistä hyödynnetä, mutta siihenkin se toki olisi mahdollista, että sitten kannattaa mieluummin esimerkiksi karhoituksessa hyödyntää tai niitossa tai sekä että. Ja nämä on tosiaan sitten helppo siirtää ja asennus joko sitten viljelijän itse toimesta tai sitten jonkun asentajan toimesta tai sitten ihan meidän kautta tilaten. Mutta ihan sitä kautta helppo ratkaisu. Ja tosiaan tuo käyttöiän homma siinä, että sitten saadaan vanhemmastakin koneesta saadaan kalustoa nykypäivän vaatimalle tasolle. Tuossa on mainittu sitten iso bus
käyn sitä vähän myöhemmin tuossa nopeasti läpi, eli se kuuluu sinne työlaitehallintapuolelle. Ja tässä tosiaan vielä esimerkkikuvana siitä, että ei ole ihan 2000-luvun vehe ymmärrykseni mukaan tuo punainen valametti, mutta vieressä oleva traktori sitten taitaa vähän olla tuoreempaa sorttia, eli yhteen sopiva sitä kautta hyvinkin vanhasta uuteen ja systeemillä siitä. Sitten tosiaan automaattiohjauksesta semmoinen tiivis ajatus tuohon, sitten vielä työkoneohjaus, millä pystytään taas näillä vehkeillä laajentamaan, mennään enemmän sinne täsmäviljelypuolelle. Se ei suoraan tarkoita täsmäviljelyä, vaan se tarkoittaa ensinnäkin sitä, että me saadaan tällä laitteella tai näillä laitteilla pystytään ohjaamaan sitä työlaitetta, jolloin automatiikka yleisesti ottaen toimii huomattavasti tarkemmin sillä hetkellä, kun pitää toimia. Et helposti tulee se, että menee metrin kaksi tai jopa enemmänkin myöhemmin pois päältä tai päälle, tai kone lasketaan tai muuta vaihtoehtoja tälleen. Niin täällä saadaan optimoitua se tarkasti, että ne laitteen nostot ja sammuttamiset menisi oikealle hetkelle. Ja erityisesti tämmöisillä kasvinsuoneruiskuilla, apulan levittimillä, millä pystytään sitten mahdollisesti vielä laajentamaan myöhemmin ihan automatiikka sinne, että siellä luukut ja nämä ruiskutuslohkot sammuu automaattisesti, niin niitä ei pysty tavan ihminen varsinkaan täydessä ajonopeudessa ei pysty sammuttamaan siinä tahissa, minkä automatiikka hoitaisi. Ja sitä kautta tulee suoria kustannussäästöjä, ei tule päällekkäisyyksiä, ei tule ylilannoitusta. Kasvinsuoloaineessa ei tule kaksinkertaista ajoa, joka voi olla vioitusriski. Ja sitä kautta saadaan päisteessä käännyttyä nopeammin taas uudelle uralle ja sitä kautta päiväsaavutus taas kasvaa. Ja loppukättelys taas sato on parempi. Ja näillä pystytään sitten ihan säätöjen mukaan tekemään, tosiaan nämä on tietokoneita siinä määrin, että halutaanko peittoprosentti, jos on 99, niin se ajaa ihan jokaisesta myöten, ja jos on prosentti, niin siinä kohtaa, kun siellä yksi kohta ylittyy jo maalatulle, niin se sammuttaa. Toki tämä vaatii sitten pikkusen jo työlaitteelta myös ominaisuuksia, mutta jos työlaite on valmiudessa ja meidän näytössä on kaikki vehkeet kunnossa, niin tämmöinen on niiden yhteensovittaminen on nykyään tosi helppoa. Ja sitten näitä on vielä tarvittaessa laajennettavissa, alkaa enemmismäärin olemaan, niin meillä on mahdollista ajaa tänne näitä erilaisia lannoitekarttoja. Ja niitä tuottaa esimerkiksi Hieralla on olemassa tällä hetkellä aika pitkälti siellä vehkeet. Ja sitten on jos on olemassa jotain muita, mitkä saadaan tämmöiseen tiedostomuotoon, millä pystytään määrittämään lannoitemäärään, niin sitä kautta saadaan se tieto tänne laitteelle, ja tämä laite osaa silloin ohjata sitä lannoitteen levitin tai siemenen määrää tai kylvön yhteydessä laittavaa lannoitemäärää, ruiskutusmäärää, esimerkiksi kasvun säädettä, jos on jossakin kova lakopaine. Sinne voidaan lisätä määrää, ja jos on taas pienempi, niin sitä voidaan vähentää. Toki jossain rikkakasviruiskutuksessa ei taas sitten onnistu, koska siellä pitäisi kumminkin sitten saada rikat kuolemaan, mutta jos on esimerkiksi kasvun sääde kyseessä tai jonkunlainen lisäravinteen ajo, lehtilannoite, niin semmoisessa tätä voi ihan hyödyntää. Et laajennettavissa sitä kautta enää voi toimia yhtä lailla niissä tosi vanhoissakin vehkeissä, että se ei edellytä edelleenkään, että pitää olla tehtaalta pakasta vedetty uusi raktori pihassa, mutta yhtä lailla saadaan laitettua myös niihin. Näitä on sitten vähän erilaisia näitä vaihtoehtoja, mutta yhteenvetona käytännössä, jos vaan tuolla työkonevalmistajalla on laitteet tarpeeksi pitkällä, niin me pystytään niin yleisesti ottaen pääsemään kiinni. Ja niihin on sitten vähän erilaisia standardeja. Puhutaan sarjaliikenteestä. Se on vähän ehkä vanhempaa tekniikkaa edelleen käytössä.
todella hyvää, mutta nykyään on ehkä enemmän standardisoitu asiaa ja on menty tosiaan tähän isobus-puoleen. Hyvin verrannollisia asioita, mutta isobus on tämmöinen standardi, joka sitten pyritään tämä on ollut semmoisen 20 vuotta, kun tämä on ollut suunnilleen, niin nyt se alkaa olemaan isobus viime vuosina niin hyvässä standardissa, että oikeasti laitteet alkaa ihan täysin keskustella keskenään. 10 vuotta sitten oli vielä edelleen ehkä, vaikka siellä oli isobussit, niin se ei ollut välttämättä ihan niin sama kuin tänä päivänä. Kehitys kehittyy ja mennään siinä mukana. Ja sitä kautta nyt pystytään tosiaan yhdellä terminaalilla hallitsemaan useampaa työlaitetta, jolloin taas tuli niitä kustannussäästöjä. Ja tuossa on tosiaan nähtävillä tuommoista näkymästä, että siinä on apulannan levitin, jossa on lohkoautomatiikka ja tuota se työlaitehallinta samassa ruudussa näkyvissä. No, toin tähän nyt vielä tämmöisenkin näytille. On olemassa meillä vaihtoehto myös ruiskuun, joka ei ole sarjaporttiohjattu eikä tuo isobus ohjattu. Ne pystytään rakentamaan jälkiasenteisesti sinne lohkoautomatiikkaan. Eli aika pitkälle on mahdollisuuksia laajentaa olemassa olevaa kalustoa. Sitten pitää vaan mitata se, että mitkä ne on ne tilan tarpeet, tulevaisuuden näkymät, missä kunnossa ne vehkeet on. Että kannattaako lähteä tehdä jälkiasennuksia vai sitten hankkia mahdollista kokonaan uutta laitteistoa. Ja sitten meillä on myös olemassa vaihtoehto siihen, että jos laitteet ei taivu siihen automatiikkaan, niin tämä laite opastaa sitten kuljettajaa, missä kohtaa esimerkiksi kasvinsuojeluruiskussa pitäisi sammuttaa joku lohko. Eli kun päällekkäisyys täyttyy, niin se neuvoo sieltä näytöltä, että nyt vihreä muuttui punaiseksi, niin siinä vaiheessa ota pois. Se ei osaa ohjata siinä kohtaa sitä työlaitetta, mutta se osaa opastaa kuljettajaa, eli se on opastavaa tekniikkaa siinä kohtaa. Ja sitten yksi täsmäviljelyratkaisu sitten. Siellä oli aikaisemmin, näytin siitä tosiaan niistä kartoista, että voidaan ajaa, niin yksi tuote on sitten tämä Yara N-sensori myös, joka tekee taas niin, että laitetaan katolle ja sitten jossakin mallissa on irrotettavissa pienemmät kamerat sitten, niin ne pystytään laittamaan keulalle. Ja vähän riippuen työvaiheesta, jos on vilja, niin se ajetaan tuossa skannaus heti levityksen kohdalla, että mitä sinne peltoon tarvitaan. Sillä hetkellä se osaa lukea sen typpitason ja määrittää sitä mukaan tuotteen määrän kullekin kohdalle. Ja sitten taas, jos kyseessä on nurmi, niin nämä laitetaan sitten niittotraktoriin ja niittotraktorilla ennakkoon skannataan ne paikat. Ja sitten apulannan levityksellä rehunteon jälkeen ajetaan sen skannatun datan perusteella se lannoitemäärä sille nurmen sängelle. Oikein oiva vaihtoehto myös tämä. Toki täytyy sanoa, että tänä päivänä satelliittitekniikka on mennyt ihan järjettömästi eteenpäin, sitä kehitetään paljon, niin se on jossain määrin semmoinen ehkä lompakkoystävällisempi vaihtoehto, mutta tämä on todella hyvä ratkaisu, mutta vaatii tosi paljon volyymia, että ei pystytä ihan pienelle tilalle tätä ratkaisua valitsemaan, että puhutaan useamman 10 000 euron investoinnista. No, tuossa oli tosiaan noita, tähän mennessä oli opastus, oli automaattiajo, oli työlaitehallinta, millä pystytään tehostamaan sitä toimintaa. No, sitten nykyään aletaan vaatimaan jo aika paljon sitä, että pitäisi olla jopa jossakin viljelyehdoissakin on väläytelty ja onko sitä jopa tullut, että pitäisi olla dataa, mitä taltioidaan. Että mitä siellä pellolla on oikeasti tapahtunut ja viljelijä jopa aletaan velvoittaa siihen tilanteeseen, että pitäisi vähentää polttoaineen kulutusta. Toki se on ehdottomasti hyvä asia, että sitä tehdään, mutta se, että se pitää myös pystyä jollain tavalla todentamaan, että näin on tehty. Jonkun suunnitelman pohjalta tai sitten näyttää se toteen.
niin meillä on olemassa siihen tämmöinen Logmaster-ratkaisu, jolla me pystytään keräämään sitä dataa ja sitä kautta näyttämään se toteen ja myös sitä kautta oppimaan, että miten me voitaisiin tehdä asioita polttoainetta säästäen. Aika pitkälti polttoaineeseen se vaikuttaa tämä puoli, mutta onhan olemassa muitakin työvaiheita ja taltiointia sitten. No nuo aikaisemmat ajo-opastet, mistä puhuin, niin ne perustuu tosiaan siihen satelliittitekniikkaan. Ja ne hakee sen satelliitin kautta ton tiedon, niin tämä Logmasteri taas on niin päin, että tämä asennetaan suoraan traktoriin. Ja tämä ei ole mitenkään, että tämän tarvitsisi olla netissä yhteydessä. Tämä saadaan tämä data sieltä sitten ulos liikkumaan, mutta jos me halutaan reaaliaikainen data, niin silloin se on liitetään tuohon pilvipalveluun, niin me saadaan sitä kautta sitten seurattua joko aktiivisesti sitä tai sitten perästä päin tilanteen mukaan, minkälaista dataa halutaan sieltä kartoittaa. Se on tosiaan ihan pieni purkki, mikä laitetaan ja on aika hyvin yhteensopiva markkinoille laitteiden kanssa. Ja pikkusen se jo vaatii sitten enemmän tekniikkaa tuolta itse raktorilta, että se pystytään sinne kytkemään. Ja että minkälaisia asioita sieltä saadaan ulos, missä se on mennyt, millä nopeudella, paljonko se on kuluttanut polttoainetta, mitä kierroslukua on käytetty, minkälainen on ollut moottorin kuormitus, lämpötila. Ja sitten näköjään ihan polttoaineen tasollekin, että paljonko siellä on ollut AdBluta mittari lukemaan, paljonko siinä on kertynyt, saadaan se data talteen sieltä kerättyä sitten. Voidaan ihan mennä tosiaan ihan katsoa koko tilaa, katsoa yhtä laitetta, katsoa yhtä lohkoa ja sitten vielä lisätoimintona tälle voidaan määrittää alue, miltä tämä ei saa poistua. Sen jälkeen alkaa tulee hälyt sitten isännälle, että mahdollisesti työlaite on varastettu. Se on sitten valinnainen varuste siihen, jos haluaa tämmöisen lisätä, että ei tarvitse pelätä, jos on ympäri maakuntia vehkeet liikkeelle urakoitsijalle, niin se voidaan vaikka ottaa kokonaan pois käytöstä. Mut sieltä saadaan tosiaan sitten ihan pellon sisältä tietoa. Voidaan yleisesti ottaa, tai jos on useampi laite, halutaan mahdollisesti tietää, että missä on vehkeet menossa, ihan tämmöisen työjohdollisesti, ja pystytään näkemään semmoinen tieto, kunhan se on asennettu niin jokaiseen laitteeseen. Sitten nähdään, että missä pellolla on oltu, mitä siellä on tehty, paljonko siellä on kulunut polttoainetta. Nähdään, miten siellä on kuljettu siellä pellolla, olisiko voitu oppia tästä jotain, että voisiko tämän tehdä paremmin ja muuten. Ja ehkä pitkässä juoksussa vaikka, että jos alkaa tulemaan jotakin tallautumisia, niin onko sitten tiivistymään sitä kautta. Voitaisiko suunnitella muuta ajoreittiä tai kauanko ylipäätään pellolla tehty hommia. Saadaan kaikki tieto tarvittaessa ulos. Saadaan tehtyä ihan tämmöinen polttoainekartta, että kuinka missä kohdalla siellä on liikkunut minkäkin verran polttoainetta. Olisiko siinä kohdalla sitten voitu tehdä jokin asia toisin. Tämähän vain kertoo sen, että mitä siellä on tapahtunut, että sitten se pitää joko viljelijä itse tai jonkun ulkopuolisen tahon kertoa, että miten tästä voitaisiin kehittyä. Sitä se ei osaa tällä hetkellä kertoa, että kuinka toimia paremmin, vaan tämä on se. Mutta jos verrataan, että tällä lohkolla meni ennen tämän verran polttoainetta ja mennään pari vuotta eteenpäin, niin voidaan verrata, että kyllä me on tässä kehitytty, vaikka siellä on samat mahdollisesti ajoneuvot käytössä. Ja sitten tosiaan ihan polttoaineen kulutuksen, nopeuden, kierrosluvun tai moottorin kuormituksen mukaan voidaan tehdä erilaisia karttoja sinne. Et ihan nähdään sitä kautta sitten, mikä on
halutaanko sitä tuottaa itselle tai sitten jollekin mahdollisesti vaaditulle vaadittu toimenpide, mikä pitää täyttää, niin tätä kautta saadaan se tieto ulos. Ja sinne saadaan sitten omat peltoalueet määritettyä tarvittaessa. Osittain voidaan jopa työn johdollisesti taas opastaa tämän kautta, että minnekä pitäisi mennä, mitkä on omia peltoja ja näin edelleen. Riippuen vähän, no sitten jos on taas käytössä ne ajo-opastimet, niin sielläkin yhtä lailla GPS-pohjalta se osaa opastaa, missä pellot on. Mutta ihan sen mukaan, nämähän ei ole sidoksissa toisiinsa ajo-opastimen kanssa, että tämä voi laittaa ihan muuhun traktorin käyttöön. Tämä Lockmasteri, vaikka ei olisi Rimplen vehkeet, nämähän ei ole liitoksissa toisiinsa. Tämä tulee daattavaksi sitä suoraan tämä vehe. No ehkä vähän pienempi kuva, mutta täällä näkyy tosiaan sitten ihan, miten siellä kyseisellä pinta-alalla tai kasvulohkolla tilalla on mennyt, koneella on mennyt sitten polttoainetta tai muuta, mikä tilanne yhteenvetona, paljonko on mennyt vuodessa litroja, käytetty tunteja. Ja sitä kautta mahdollisesti miettiä tulevaisuudessa esimerkiksi koneinvestointi, että kannattaako mun oikeasti satsata tuohon vehkeeseen, että pärjäisinkö mä vanhalla, tai tuolla on kyllä niin paljon käyttöä, että tuohon pitää keskittyä. Ja tosiaan nämä ui sitten ihan puhelinsoftaa. Tarvittaisi kyllä nykyään alkaa ole tuo puhelinapplikaatiot aika lailla tätä päivää. Että sinne voidaan tehdä sitten työmerkintöjä vielä lisäksi, jos halutaan tietoja, mitä on tullut. Esimerkiksi laskutuksen apuvälineenä, erityisesti urakoitsijalla voi olla yhtenä vaihtoehtona tämä. Mutta ylipäätään, jos on nähty jotakin, mikä olisi ollut hyvä laittaa muistiin, niin tämä on yksi vaihtoehto käyttää tätä puhelinsovellusta sitten siihen hommaan. Mutta ihan yhteenvetona tästä Lockmasterista, että se on niinku, saatiin tosiaan nuo edellä käydyt asiat. Tämmöinen dataa tulee nykyään paljon, sitä pitää osata käsitellä. Ja tämä on yksi mahdollisuus siihen, että paljon saadaan sitä tietoa sitten ulos sieltä. Ja tämä on kohtuuhintainen ratkaisu, että tässä ei puhuta mistään jätti-investoinnista, jos tämmöisiä halutaan laittaa, että ihan pelkästään jopa sen seurannan kautta sitten, jos on omaa toimintaa pystyy kehittämään tai työvoiman toimintaa voi kehittää, niin tämän saa ihan pelkästään sitä kautta maksua, tämän palikan pelkästään. Ja tumman puhuva kuva. Mutta tuo oikeastaan yhteenvetona, niin mä sanon tässä kohtaa mun, en tiedä oliko tiivis esitys vai paljon asiaa ja semmoista, mitkä niin kuin tämän päivän ratkaisuja meiltä on tähän. On olemassa toki muitakin valmistajia, millä niin kuin täsmäviljelyn ratkaisuja, mutta me on haluttu olla tässä leikissä aika lujaa mukana ja panostettu tähän. Ja Ruotsissa meillä on hyvät kokemukset asioista ja tuotu aika paljon sitten Suomeen näitä tällä hetkellä. Tässä kohtaa oliko kysymyksiä läsnäolijoilta tai linjoilta? Perttu tuossa, mitä arvioit, että teillä ei ole siis niin kuin sekä Lockmasteria että tämä automatioista niin kuin, ne ei keskustele keskenään, ne ei ole sama firman tuotteita. Joo, eli tämä Lockmasteri ja automaattiajosysteemi, niin sama firma toimittaa ne vehkeet, mutta ne on kaksi eri ympäristöä, ne ei keskene. Täällä tulee sinne joko nettiselaimelle tämä Lockmasteri-tieto tai puhelinapplikaatioon, ja sitten automaattiajo on taas sitä, että se hallitsee sitä itse työlaitetta. Kun ne pystyisi yhdistämään, sitten pystyisi niinku pian kuskin heittää pois sieltä ohjaamista ja tehdä jotain muuta, koska se pystyisi optimoimaan niinku kaiken niinku energiaa, kannatteet, kasvintuloaineet niinku sen opitun big datan perusteella. Mm. Mitä sä arvioit, onko 5 vuoden päästä on? No siis vahvasti ollaan menossa siihen suuntaan, että kaikkea automatisoidaan ja yritetään saada periaatteessa kuljettajaa pois sieltä, mutta sitten tullaan jo periaatteessa ihan lakisääteisesti
asioita, että maantiellä ne ei saattaisi mennä automatiikalla, niin se kuljettaja kumminkin tarvitaan niin välisiirtoihin. Mutta tässä on tällä hetkellä sellainen siirtymävaihe menossa, että kuljettaja on sellainen yleinen valvoja ja sitä siirretään koko ajan sitä vastuuta. Mutta se, että vastuuta enemmän automatiikalle, milloinka maailma on siihen automatiikkaan valmis, mutta kyllä me nähdään 5-10 vuodessa nähdään taas ihan valtavia harppauksia, mitä me on nyt nähty, että on kehittynyt taas 5 vuodessa aika paljon. 10 vuotta sitten nämä vehkeet alkoi olla jo tosi, tosi hyvässä iskussa ja nyt mennään 10 vuotta, niin käytännössä uudessa raktorissa esimerkiksi joku automaattiajo ei ole vielä vakiovaruste, mutta se alkaa olla kuitenkin puheenaihe, mistä puhutaan koko ajan, niin, niin se on viljelty huulilla ja sitä kautta saadaan asiasta tietämystä ja saadaan tälle alalle tekijöitä, ketkä haluaa kehittää näitä vehkeitä, niin sitä kautta kun tulee kysyntää, niin alkaa rahaa liikkua markkinassa, on taas rahaa, millä kehittää. Että. Yes. No, tervehdys vaan kaikille. Tiasen Juha ja näidenkin seinien sisällä puolella ja ulkopuolella reilun 30 vuotta toiminut. Että aika tutut seinät täällä Imolla ja tuttuja henkilöitäkin yleisössä. Että ihan mahtavaa. Eli mä oon ollut nyt eri rooleissa tässä koulutuskuntayhtymässä hyvin pitkään ja nyt roolit on tuossa näkyy, eli lehtori ja just nämä teknologia-asiat kiinnostaa. Mä oon meidän SEAMKin agro- ja drone-spesialisti ja sitten kaikki yleensä niin kuin myös harrastuksissa, kaikki, jotka liikkuu pyörillä tai ilmassa, niin kiinnostaa. Sitten tietysti metsä ja energia on myös omaa osaamisalaa. No joo, eli otin tässä semmoisen 60-60-60 numerosarjalla olevan tilan lähtökohdaksi. Eli 60 hehtaaria mettää, 60 lypsävää, eli otetaan nyt semmoinen lypsytila, maitotila, ja peltoa noin 60 hehtaaria. Niin lähden liikkeelle tästä tämmöisen, onko tämä nyt keskiarvotila, ehkä se on aika likelläkin, mutta tietysti se voi olla muukin kuin maitotila, nautatila. Että sanotaan, että nautatila on nautoja oltava tässä mun esimerkissä, jotta me saadaan sitten näitä tiettyjä potentiaalia hyvin esille. Mä lähden tuosta mettäpotentiaalista, koska tuossa on tuo hake. Se on niin helppo nykyään niin kuin skaalata maatilan energiantuotannossa ihan siitä omasta käytöstä, jopa sitten läheiselle vaikka kyläkoululle siirretään lämpöenergiaa jotain lämpökanalia pitkin, niin isosti, tai jos vedetään tosi isosti, niin se on sitten siipikarja ja broileryrittäjä, joka tarvii jo semmoisen 500 kilowattisen viiva 800 kilowattisen pannu. Ruvetaan niin kuin puhumaan siitä suuruusluokasta. Tämä on aika helppo skaalata, tämä on perinteinen, onko tämä sitten jo niin perinteinen, että tämä ei tule monesti ajateltuakaan, mutta se on sivuvirta metsätaloudesta. Ja tuossa niin kun on lähdetty siitä liikkeelle, että mä lasken tämän keisin läpi 60-60-60 numerot niin kun koko ajan käyttäen niin kun kilowattitunteja tai megawattitunteja. Tässä niin kun on kehitysluokkajakauma aika ideaalinen ja siinä on silloin 20 hehtaaria, 60 hehtaarin metsälössä, niin se on lähinnä ensiharvennuspuuta tai kakkosharvennusta, josta voidaan ottaa noin 40 kuutiohehtaarille energiapuuksi, jos haluaa. Ja hakettaa sen. Se antaa tuollaisen 320 megawattituntia vuodessa. Eli kiintokuutiometrissä puulajista riippumatta on noin kuivattuna sitten 2 megawattituntia per kiintokuutiometri. Ja ideahan tässä koko hommassa on se, että voitaisiin miettiä, että pystyisikö maatila nyt siirtyä pikkuhiljaa niin kuin energiapanosten ostosta yhä isompaa omavaraisuuteen ja jopa niiden myymiseen, eli myy energiaa. No puulla saa hakkeella automatisoiden ihan näppärästi tosiaan lämpöä ja sitten on olemassa myös tekniikoita Keski-Euroopassa ehkä enemmän kuin meillä käytössä ihan maatilakokoluokassa, niin kaasutetaan puuta ja sitten tehdään myös sähköä. Mutta täytyy suoraan sanoa, että teknisesti se ei hyötysuhteeltaan ole tämä kaasuttamalla tehty puusta sähkö, niin se ei ole kovin tehokas. Se on vähän, sanotaan, hyötysuhde
on siellä aurinkopaneeli luokassa tai alle. Eli paljon huonompi kuin tuo polttamalla lämpö. No niin, tämä oli tämä eka 60 hehtaaria mettää. No sitten 60 nautaa, tai itse asiassa 80, että mä täällä lasken, eli nuorkaria. Se on kuitenkin, niin kuin realismia, jos on 60 lypsylehmää, niin pari 30 päätä on sitten kyllä nuorkarjaa. Kuvahan muuten on tuolta Alamaarittilasta Jalasjärveltä toi kuva tuossa. Siellähän on 3 muista lypsyrobottia ja sitten sikala. Eli sikäli ei tähän mun esimerkki ihan istu, että se on vähän skaala isompi. Mutta laitetaan tuosta robotin mitoituksesta, niin tämä eläinmäärä antaa tuollaisen aika kiva lantapotentiaali. Eli niin kuin melkein yhtä paljon kuin tuo energiapuu. 230 megawattituntia vuodessa. Ja teknisesti voidaan se tosi näppärästi nykyään niin muuttaa halutulla suhteella lämmöksi sähköksi. Ja sitä paitsi se rejekti sitten on varsinkin jos sitä esimerkiksi vettä poistetaan, niin sitä voidaan sitä rejektiä sitten vähän kauemmaskin ajaa aika kannattavasti. Ja se on hyvä laatusta. Se typen liukaisuus on aika hyvä, että jopa pari euroa tonnilta, niin se tuo versus lietelanta suoraan pellolle, se typen arvo on parempi tässä rejektissä. Ja tietenkin tässä on se skaalausmahdollisuus, nyt on puhuttu tuossa Hannun esityksessä oli tästä traktoriteknologiasta, niin tämä dual fuel, esimerkiksi Valtra, jota on lanseerannut ja ilmeisesti aika hyvin muuten, sillä on lähtenyt liikkeelle, että on vientiinkin myyty mukavasti, niin se on taas biokaasutraktori sauman sitten tilaa. Mutta tuossa on se potentiaali, että sitten realismiahan on se, että nämä laitokset on kalliita. Katsotaan sitä sitten lopuksi. Sitten viimeinen 60. Tavallaan tulee, ei tule ihan pellolta, pellothan 60 hehtaaria, niin tämmöisellä tilalla nehän on yleensä nurmella ja sieltä hyödynnetään se suora aurinkoenergia, niin kuin se yhteyttämisen avulla on nurmessa ja saadaan sieltä biomassaa, jolla ruokitaan sitten. Eli tavallaan sitten puhutaan epäsuorasta energiasta, kun ajatellaan niin kuin rehua syötteinä, niin mä nyt keskityn tässä esityksessä vain suoraan energiaan. Niin otetaan se tuolta kotieläinrakennusten kotihallien katoilta. Tässä on niin kuin tuo lähin navetan, tuon pihaton katto lähinnä otettu esimerkiksi. Asennuskuva on kyllä hiukan muualta. Se oli muistaakseni Perhosta yhdeltä maatilalta. Eli mun yksi opiskelija teki opinnäytetyönä tuosta kokonaisasennuksesta. Tämä koko projekti niin kuin kilpailuttamisesta, luvista ja ynnä muista eteenpäin tuon asennukseen asti. Niin tuosta videosta vaan kuvan kaappaus tuossa. Tuossa on vieressä on kattopinta-ala aika hyrymykkeä, että sit on niinku tosi hyvin. Se on niinku melkein 11 aaria kattopinta-alaa, hei. Sinne saisi vaikka kuinka ison voimalla, mutta tässä mitotin sen sillain noin tuotantona koitetaan korvata sähkön käyttöön niin tuollainen 70 megawattituntia vuodessa. Ja sillä periaatteella, että niinku omaan käyttöön 40% ja loput myyntiin. Koska niin kuin tiedetään, niin se on tämä noin toukokuu-elokuu jona aikana tällä mitoituksella sähkö riittää omaan käyttöön ja sitten sitä tulee yli sen oman käytön ja se ylijäämä tältä kesäajalta pistetään myyntiin. Näissähän on hirveän monta erilaista mitoitusvaihtoehtoa, että miten nyt katsoo sen kannattavaksi. Ja tästä me tullaankin kohta pian tähän yhteenvetoon. Eli tuommoinen 60-60-60 tila, niin tuo aurinkovoimalla se voidaan mitoittaa miten vaan, mutta sanotaan niin potentiaalina, niin tuollakin mitoituksella niin se on niin kuin noin kolminkertaisesti, itse nelinkertaisesti tuommoiseen keskiarvo 60-60-60 tilan käyttämään niin kuin kokonaisenergiamäärä, jos mietitte hei, isoa kuvaa.
se on tyypillisesti tuollainen, ehkä se on niin kuin 180-200 megawattituntia tuollainen 60 lypsävän yhden robotin tilaa, mutta tietysti hei, tilat on erilaisia. Että tämä on vaan, muistaakseni Luken keskiarvon nappasin, että ja sitten iso haarukkakin menee keskiarvotilalla jopa sinun 100 megawattitunnin ero. Mutta se on aika tyypillistä, että kolmasosa on tuosta määrästä lämpöä, kolmasosa sähköä ja sitten traktoripuimuri polttoainetta, eli kevyttä polttoöljyä loput. Ja mihin me pystyttäisiin niin kuin näistä osioista siihen omavaraisuuden parantamisella ja sitten mahdollisesti jääkö jotain myytäväänkin, niin teknologia kun kehittyy, niin tuo lämpö ja sähkö on esimerkiksi se helpoin ollut perinteisestikin, mutta ei se tuo liikennepolttoainekaan mahdoton ole. Se on käytännössä, sanotaan pellolla Suomen olosuhteissa, ajatellaan traktorit ja puimureita, niin aika hankala niitä on sähköistää. Eli olette varmaan nähneet esimerkiksi John Deere ja kumppaneiden tekemiä tämmöisiä letkusähkötraktoreita. Ei oikein toimisi Suomen tilusrakenteella. Jossain voi toimia, mutta erittäin harvassa paikassa. Ja sitten jos mietitään niin kuin akkujen kapasiteetteja niin kuin sähkötraktoreissa, niin hyvilläkään ei pysty näitä kunnon peltotöitä tekemään kuin tunti-pari ja sitten entäs se lataus? Joo, eli kyllä se lähinnä se biokaasu on se meillä se homman nimi tuohon liikennepolttoaineen korvaukseen. Sanotaan ainakin seuraavat 5-10 vuotta Suomessakin. Mutta hei, kaikkeenhan tässä vaikuttaa sitten se loppujen lopuksi, mitä viiva alle saadaan jäämään yrittäjälle. Ja siihen vaikuttaa sitten noihin valintoihin, mikä teknologian taso valitaan tuossa ja halutaanko sitä energian myyntiin asti mennä, että jos näyttää, että kannattavuus on parhaimmillaan, kun se käytetään mahdollisimman paljon sitä itse tuotettua energiaa ja itse, niin tämä on ehkä se mainstreami tällä hetkellä, mutta tuo mittakaavahan vaikuttaa, että niin kuin otin tuon Ala-Marttilan tilan Jalasjärveltä, niin on se ihan erimoinen kuin tämä mun esimerkkitila. Eli täällä noin 60-80 naudan syötteellä koostetaan biokaasulaitos, avaimet käteen periaatteessa. Se ei ole vielä se skaala riittävän iso, että sen saisi kovinkaan hyvin kannattamaan, suoraan sanoen. Että se raja menee nyt vähän riippuen keissistä siellä 100 ja 140 naudan välissä. Niillä syötemäärillä ruvetaan saamaan sille 800 000 euron investoinnille, johon saa 50% maatalouden investointitukea, niin se 400 000 euroa omaa rahaa, niin sillä pystyy sitten 20 vuoden takaisinmaksuajalla saamaan kannattavan tuloksen. Se ei vielä ole se skaala. Mutta sitä on niin kuin koitettu nyt eri teknologioilla niin kuin alentaa niin kuin biokaasupuolella. Mutta jos mä otan näitä laskelmia, näitähän voidaan monenlaisia tehdä. Tämä on myös järjestyksessä, että tässä on se kiinteän polttoaineen hake, kun lähdetään miettimään, että minkälainen kattila. Niin tuossa on tyypillinen mitoitusketju. Tuossa kamraatit tuolla Jyväskylä-AMKissa. Tarvaalassa, niin siellä on semmoinen biokaasukattiloiden testauslaitos, niin siellä on pojat tähän erikoistunut. Ja, tällä ketjulla kun mennään, niin saadaan niin kuin oikeastaan kaikki, mitä tarvii tähän tämmöiseen investointiin niin selvitettyä biolämpölaitoksen osalta. Siellähän on tosiaan, tekee uusien kattiloiden testausta. Että meillä on, se on tämä tuorehake-hankekin, Lahosen Risto ja Ristoista on lähinnä vetänyt ja sitten Alatalkkari on kehittämässä parille proleritilalle semmoista tuorehaketta polttavaa kattilaa ja niiden testitulokset on just nyt kuukausi sitten ajettu, saatu valmiiksi. Nyt meillä on niin kuin loppuseminaarit tulossa siitä, mutta siinä oli koko luokka 500-800 kilowattia
eli isot lämmön tarvitsijat miettii tätä. Et ehkä tämä pienemmänpää hakkeen käyttö, jos mietitään maatilaa, niin maalämpöllä pystyy monesti korvaamaan. Jos miettii, että ei ole aikaa, ei ole harrastuksena mettätyöt, ettei saa sitä pientä määrää hakeverkkiä itse hankittua. Harvoista kannattaa pientä määrää ostaa ehkä kuitenkin. Jos se on harrastus, niin mitä me halutaan maksaa harrastuksesta? Se vie kaikki rahat. Sehän me halutaan maksaa. Mutta noin taloudellisesti miettiä, niin maalämpö rupeaa olemaan tässä aika kova kilpailija. Tämä, sanotaan kasvillytilaa tai sitten sellainenkin nautatilaa, joka ei volyymiltaan riitä biokaasulaitokseen, ei tarvitse lämpöä taas, niin se miettii ehkä tätä maalämpöä. Mutta sitten tämä biokaasu on kyllä erittäin mielenkiintoinen. Tuossa on oikealla yläkulmassa on tuo Alangon tila Jalasjärveltä, että sillä on vähän erilainen ratkaisu, että siinä on tämmöinen kuiva mädätysprosessi heillä käytössä. Ja se on tehty sillä tavalla, että se on käytetty kierrätys materiaaleja tuon laitoksen rakentamisessa ja sitten isäntä ja hänen verkostonsa on yrittäjä itse, niin tehnyt aika paljon itse töitä ja siinä on saatu noin 300 000 eurolla semmoinen hyvin toimiva kuivamädätyslaitos, noin panos syötteen, eli tuonne noihin pressujen muovien alle, niin sinne laitetaan se mätänevä erä. Ja sitten sitä otetaan kaasu talteen ja sitten kun siinä on mennyt se tietty aika, viipymäaika, semmoinen 35-40 vuorokautta, niin taas ladataan uusi satsi ja aloitetaan alusta. Toimii myös talvella. No sitten nuo alemmat kuvat, nämä on myös sitä Alamarttilalta, että heillähän sitten, kun tuo skaala on niin iso, niin siellä on investoitu noin 1 200 000. Se viimeinen 200 000 on investointu sitten tähän kaasun ensinnäkin puhdistukseen, sieltä saadaan hyvää tavaraa sitten tähän paineistukseen ja sitä myötä sitten biokaasutraktoreille. Eli se on se viimeinen 200 tonnia, pystyy sitten liikennepolttoainetta käyttämään esimerkiksi siinä Valtran dual-fuelissa. Eli tuossa Hannu taas ottaa esille, että missä kannattaa käyttää sitten biokaasua ekana, niin koska se on sitten halvempaa ja omaa polttoainetta, niin tuossa on apevaunu, hei. Se pyörii aika monta tuntia vuodessa. Alamarttilla se oli tämä valinta, eikä se hullumpi ollut. Itse asiassa apevaunulla tehtiin tällä Alangon tilalla myös tuo uusi satsi aina tuonne mädättämään. Siellä oli broiler-tuotantoa ja sitten sikoja. Niiden piti niinku tehdä siitä se satsi sekoittain. Et kyllä tässä niinku löytyy tämmöisiä välitekniikoitakin. Mitoitushan näissä on sitten, ja se kannattavuuden arviointi, niin se on haastava. Ja paras tällä hetkellä on tuo Luken biokaasulaskuri. Mutta mä en nyt sitä avaa, että mä oon vetänyt nyt pari vuotta noita Campus Online ihan biokaasun opintojaksoja, niin siinä me tehdään tätä laskurikeissiä 3 tunnin ajaa. Eli se on aika haastava, mutta ei se mahdoton ole niin kuin tehdä, ja sinne pystyy niin kuin arvioimaan sitä just sitä kannattavuuden rajoja, millä mittakaavalla, millä syötemäärällä. Halutaanko enemmän sähköä, halutaanko enemmän lämpöä? Sinä pystyy niin koko ajan säätämään sitä haluttua lopputulemaa. Sinä pystyy myös määrittämään, että paljonko sinä myyt ja millä hinnalla myyt sen sähkön, joka esimerkiksi jää ylimääräiseksi. Mutta vähän niin kuin ruokahalua tässä herättelen teiltä. No sitten aurinkovoimalla, näitä nyt on useampia, että tuossa on yksi tuommoinen Sun Energia, sunenergy.com. Tuosta mä nyt sen periaatteessa tuon energiapotentiaali osa 3 laskelmankin, eli tuolla kattopinta-ala, mikä on tuossa merkattu, niin siinä on tuo vanha sikala-pätkä, mikä se on teillä niin kuin
havainto-opetustilaa? Vai onko se pienellä hoitajilla osaaja? Kautta varjonspuolta. Joo. Niin tuossa oli se 11 aaria kattopintaa valtavan paljon. Niin tämä idealla ratkaisu muistaakseni, mä en nyt vitti tässä sitä näpytellä, siinäkin menee noin varttitunti. Ja keskustelulle tässä sopivasti aikaa, niin se 70 tai sinne ottaa 80 kVp. Se voimala, siihen, jos tuosta näette, niin heiluttelen, niin se tämän piattorakennuksesta, etelänpuoleisista Lappeista, eli lounaas itse asiassa tässä, niin puolet suurin piirtein vaan tarvittiin. Siihen jää paljon niin kuin lisääkin potentiaalia näillä korvenkoulutilan katoille. Ja onhan täällä paljon muitakin kattoja, ettei ole ainoita kattoja. Yes. Mutta potentiaalia on, että se on lähinnä, että saadaan se kannattamaan. Ja nämä aurinkovoimalamitoitukset, niin toi keissi, mitä mä laskin, niin 4 vuoden takaisinmaksuaika, 40% tuella. Mutta paneelit ei ole enää halventunut. Perttu tuossa vahvensikin äsken kahvipöytäkeskustelussa, että nyt on pari vuotta mennyt lievästi kohavilla paneeleiden hinnalla per mitoitus kilowatti P tehomitoituksena. Että. Mutta sitä ennen tapahtuikin melkein 10 vuotta laskua per yksikkö. Tästä tilanteesta, mikä muutenkin on tämä. No. Kyllä se varmaan sitä on, että kuitenkin ne inverterit, niin niissä vaaditaan sitten niin kuin, sähkötekniikkaa ja ynnä muuta, semmoista high-techiäkin parhaimmissa inverttereissä. Että sinällään niin kuin piite riittää, se on niin kuin maapallolla on yleistä. Joo, Perttu, ole hyvä. Juu, kyllä. Viedään kädestä, että nyt jos tilaatte asennuksen, niin itse asiassa mä kysyin viime kesänä, niin vuoden päästä saisi suurin piirtein asennuksen. Et se on vähän sama kuin oli tässä, kun sähköautopuumi alkoi. Niin. Ja se tietysti, hei, kysyntä ja tarjonta, niin tiedätte, miten se toimii. All right, kiitoksia, ei muuta.